just toi temppu, mitä se teki sinne Hollywood High, että se oli niinku nolli ja frontside siltä lipslide-puolelta Switchweeble. Jep. Niinku että noit lipslide-puolen juttuja mä oon ottanut niin paljon, että joku tekee, mutta se on kyllä mä oon samaa mieltä, että en mä haluaisi, että se juto on se, joka tekee ne kaikki. Tai sillä, siis se on hyvä skeittää, siellä on jopa hyvä tyyli ja hyvä temppuvalikoima, mutta sit se tekee tommosia ihme shenanigans, että se just joku, että vetää joku skiimaski pääs, silleen vikatemppu skiimaski pääs, miksi? Se on spede. Sitten taas siinä, kun mikä mulla on niinku jutossa se suurin riski, on, että se on vaan joku japanilaisen perheen skidi, jonka vanhemmat on keksinyt, että skeittaus on hyvä, ja sitten se alkaa skeittaa jostain 3-vuotiaista, niin sitten se skiimäski vähän rikkoo sitä. Mut joo. Se myös halusi olla sotyn niin pahasti. Niin. Se droppasi joku 3 parttia. Niin, sen viimeisen kuukauden. Ja sitten se vika partti oli silleen, sillä oli silleen joka klipissä oli trasheripaita. Niin oli. Ja se oli just yli toi partti. Niin oli. Se oli vähän ylimääräinen kyllä just se trasheri. Se VX-partti oli hyvä mun mielestä. Mikä? Se mikä oli kuvattu kokonaan VX. Joo. Ja sitten hipari siihen kurbin päälle sitten suoraan samasta stanssista mihin se ländäs, niin hipari se gappi alas. Joo, se joo, klippi. Joo. Ja sit se ei edes voittanut. Joo, ja sit se switch fronateili, se hänkkä oli silleen, mun mielestä on silleen sairaan temppuvalinta hänkkä. Oliko se... Se minkä Koston kuvas. Joo. Ja se on siis sama reili, minkä Arto... Kuka voitti soty? Mark Suju. Aa. Ei. Joo. Sillä oli se blubba-partti. Joo, just näin. Niin tota se, mihin se teki se switch day slide, niin se on sama, mistä Arton... Ura myös paljon alkoi. Yep. Arto teki Krugeria. Yep. Olisiko se tehnyt Backside Leaps? Mutta se Jack O'Grady olisi pitänyt voittaa. Jack O'Grady, kuka se oli? Se on se aussi, ketä skedee passportilla. Sitten sieltä tuli se ihan killaripartti. Se, missä oli se hänkkä, mikä oli eka joku 10 porrasta hänkkä tälleen. Sitten se hänkkä katkee, sitten siinä tulee niinku flätti, sitten se on niinku tuplasetti. Niin, ja sitten se ollas siihen toiseen hänkkään fifteriin. Joo. Se on killari juttu ikin. Se oli vähän semmoinen niin riilijävä. Vähän niin kuin se skeittää riilillä, vaikka ei skeita mukaan. Puhelin ääni. Austet on muutenkin. Austet on aina hyvin skede. On paljon kyllä. Mikä se on? Callum Paul. Joo, ja sitten tuli joku Aussi-partti, josta tuli pelkkiä niin kuin semmoisia lähes semituntemattomia Aussi-tyyppejä. Ehkä olisiko sulla just se passport? Ja sitten niiltä ruotsalaisilta oli tullut se Sore Solution, niin joo. Mä en kerännyt sitä katsoa. Mä katsoin vähän sitä Gustav-partia. Siinä oli silleen huhhuh, joo. Joo, mä katsoin eilen ton Thrasherin viikkouutiset. Joo. Siis toi, mikä se on, joka huutaa Skateline. Paljon. Skateline, se on niin hyvä. Mut Hateline on parempi. Gifted Hater. Gifted Hater. Se vaan roastaa kaikkea. Tervetuloa Suomen asiantuntevien rullalautailukeskusteluohjelmaan. Ei vaan, moi Niko, tervetuloa keskusteluohjelmaan uudelleen. Yeah. First timer. Jonkun pitää olla se, joka niin kuin siis aina historiassa ja kulttuurissa asioita, joku tekee eka kertaa, niin keskusteluohjelma eka kertaa uudelleen sama vieras. Joo, nyt lähtee alamäki. Mitä sun uralle on tapahtunut sen jälkeen, kun sä olit täällä viimeksi? En mä tiedä. Olitko sä just ennen koronaa? Muistatko milloin sä olit? Mä olin yli vuosi sitten, kun se viime levy tuli. Niin just. Aika pian sen jälkeen. Olikohan se sen jälkeen tai sitten se oli vähän ennen kuin se tuli? Joo. Olisiko ollut? Sovitaan niin. Joo. Muistan vaan, että mulla oli vielä se vanha sohva, eli sellainen sininen sohva, niin siitä on jo jonkun aikaa. Mutta se voidaan kuitenkin melko turvallisesti sanoa, että sen jälkeen on ollut vielä outoa aikaa, että sä et ole keikkaillut kovin paljon. Mm. Muusikkona oleminen on ollut vähän erilaista kuin se on ollut normaalisti. Yeah. Niin, miten sä oot kuluttanut aikaa viimeisen 1,5 vuoden aikana? Mm. Mä oon tehnyt musaa. Ja. Niin. Tehnyt musaa. Ja olisin keikkojakin, sillä viime kesän oli ihan hyvin. Niin viime kesä oltiin vähän semmosessa niinku, joo, normaalimmassa tilassa ja sitten se rajoittui taas, niin just, joo. Mä oon tehnyt musaa ja sitten nyt ois kans, mä tein siinä talvellakin. Syksyllä ja talvella mä tein aika paljon keikkaa. Sitten siinä joulukuussa tuli taas noi rajoitukset ja mä ajattelin, että mä olisin joulukuussa tehnyt niinku se
vastaavasti ja sitten pitänyt niin sillä puolivuotta tauko. Mutta sitten ne laittoikin se tauko jo vähän aikaisemmin. Ja sitten mä sain tehtyä sata vastia nyt keväällä. Ja sitten, niin. Tai ei mitään ihmeempää. Mä oon tehnyt kaikki normi juttuja. Niin mä luinkin jonkun rumba-haastattelun, joka oli tehty vähän niin kuin sitä tavastia. Tai siis silleen, että siinä oli vähän se henki, että kohtaa tavastia keikka, jossa ehkä viimeistä kertaa soitetaan nämä räppiasiat, ja sitten se juttu loppuu, että A-korjaus, näitä keikkoja ei koskaan pidetty. Sait sä pidettyä koskaan sellaista viimeiset vanhat biisit keikkaa? Joo, mä tein sata vastia. Niin. Mutta se oli semmoinen, että ehkä enemmän semmoinen viimeiset, tai silleen, että toistaiseksi, tai silleen, että nyt mä en vaan ehkä, tai mä haluan pitää vähän taukoon ehkä niiden vanhojen juttujen esittämisestä, mut sitten, niin, että ehkä tuntuu enemmän omalta nyt noin uudet biisit, mitä tehnyt, ja sitten haluan vetää niitä. Ennen kuin sä tulit tänne tänään, niin sä lähetit aamulla mulle miksaamattomat, masteroimattomat siitä uudesta levystä, ja se uusi levy on, no, mun mielestä siinä on selkeästi asioita, että jos sä oot suomalainen ihminen, sä oot kuullut melon musiikkia, ja sit sä kuulet tota, niin vaikka se on ihan eri musiikkia, niin sä voit silti tunnistaa tosi nopeasti, että se on melon musiikkia, mutta verrattuna vanhaan musiikkiin, niin se on tosi erilaista. Kun sä aloit tekemään sitä levyä, tiesit sä, mitä musiikkia sä haluat tehdä? En mä sinänsä alkanut ikin tekemään sitä levyä tai silleen, että mä vaan tein musaa. Ja sit mä aloin just silleen korona-aika, mä aloin soittaa silleen paljon enemmän niinku skeboa himas. Ja sitten sit yhtäkkiä mulla olikin vaan semmosia biisejä, että silleen, että ehkä ne elementit oli vähän muuttunut. Niinku ne tuotantoelementit. Ja sitten mä aloin vaan silleen, jossain vaiheessa mä olin vaan silleen, no ihan sama, että mä vaan teen nyt tälleen. Koska silleen, se tuntui silleen hyvältä ja omalta, niin sitten mä vaan tein musaa silleen, ilman, että mä ajattelin ehkä enempää edes sitä, että tästä tulee joku tämmönen projekti tai niin kuin levy tai mitä. Ja sitten ehkä silleen myös semmoiseen musaan, mitä sitten alkoi syntyä niin kuin sävellyksiä, niin oli sitten helpompi tehdä semmosia vähän maanläheisempiä ja henkilökohtaisempia tekstejä myös. Ja sitten se vaan jotenkin alkoi pyörittelemaan. Kun sä aloit tekemään sitä, niin aloitit sä siitä, että sä halusit tehdä ääniä vai halusit sä jotenkin kuvittaa jotain sisuksia tai kertoa jotain? Että niin kuin mistä päin se lähti tietyllä tavalla purkautumaan? Se lähti ehkä eniten siitä, se lähti jo ennen kuin toi Glitter tuli, että mä haluaisin silleen tuottaa enemmän itse. Ja sit silleen, mä en esim. Osaa soittaa niin kuin mitään kiipparia kauhean hyvin. Mä osaan soittaa kitaraa. Ja sit silleen, mä käytin ehkä niin kuin kitaraa niin kuin siihen melsojen tekemiseen enemmän. Ja sit silleen, sit alkoi muodostua semmonen soundi, mikä miellyttää itseä. Ja on silleen mashup semmosista jutuista, mitä itse kuuntelee paljon. Ja sitten siitä tulee aika kiva. Mutta sillä ehkä sille sanotaan, jos mä aloin niinku periaatteessa tekemään tuon levyä sille sen jälkeen, kun Glitter julkaistiin, niin sille mä väitän, että siinä oli kyllä sille 90% siitä ajasta oli sille vaan sellaista niinku soundi etsimistä. Että sille mikä tuntuu sille omalta. Ja sit niin kuin, tai silleen, että se kuitenkin kuulostaa silleen mun mielestä tosi paljon multa. Tai silleen ehkä enemmän kuin mikään. Mut sitten se on kuitenkin silleen uusi juttu. Ja silleen kyllä siitä varmasti kuulee silleen paljon vaikutteita ja kaikkea. Mut sitten se kuulostaa multa. Ja mä oon silleen tosi tyytyväinen siihen, silleen, että se kuulostaa multa. Joo, se on siinä niinku tietyllä tavalla se hassu ulottuvuus, että vaikka se musiikki muuttuu niin paljon, että se niin kuin pomppaa silleen kategorian, että se niin tietyllä tavalla jättää hip-hop-musiikin ja siirtyy rock-musiikkiin, niin sitten siinä on tosi selkeästi jotenkin kuultavissa se, että se tulee samalta tyypiltä tai samasta paikasta tai jotain. Oliko toi
niin kuin tietyllä tavalla seuraus siitä musiikin tekemisestä, vai oliko sulla jo etukäteen se vaikka niin kuin joku kyllästyminen räppiin? Oliko se jo siinä vaiheessa, kun sä aloit tekemään uutta? Sillä ei ehkä kyllästyminen, mutta sit mä vaan sillä mä kun aion kyllä paljon sillä tosi paljon niinku erilaisia musaa, mutta sit sillä että se on että sit kuitenkin on ollut sillä tosi räppainotteessa kuuntelu, mutta sit jossain vaiheessa vaan sillä huomasin, että se on vaan mennyt sillä että se rap onkin jäänyt sillä pienempää osaa kuin niinku vaikka niinku pop ja rock musiikki. Ja sit sillä semmoinen vaan sillä että en mä ehkä edes ajatellut sitä sillä että nyt rap jää. Tai silleen, kyllä mun mielestä rapissa on silleen snadi semmonen inflaatio käynyt ehkä mun päässä. Mutta pidän siis rap-musiikista ja tosi paljon edelleen ja kuuntelen kyllä melkein päivittäin. Ja toskin on silleen paljon niin kuin vaikutteita kuitenkin silleen rap-musiikista, vaikka ehkä joku ei niitä kuule, niin. Mutta siinä kuitenkin on. Niin, se on mielenkiintoista myös sitten, että jos niin kuin räpillä kasvanut tai räppiä tehnyt ihminen, jos se tai niin kuin, kun se siirtää energiaansa johonkin toiseen, niin minkälaiset asiat sieltä siirtyy huomaamatta. Ja niin kuin, tuntuuko susta räpin kanssa, tai toisinpäin tuntuuko susta tämän uuden musiikin kanssa, että se mahdollisti sulta jotain sellaisten asioiden kuvittamista tai sanottamista tai esittämistä, mikä oli vaikeampaa niin kuin, tai erilaista sitten? Kun teki niin kuin tollaista kärjestettynä koneisiin ja rytmeihin perustuvaa niin kuin runo- tai lausuntamusiikkia versus sitten niin kuin tällaiseen rock-asiaan. Oli, tai siis ainakin mun mielestä silleen sanotusten sisältö on silleen, että tai silleen, tietyt asiat silleen rapis kuulostaa silleen paljon kornimmalta, mitä ne kuulostaa esim. Pop-musiikissa. Niin sit silleen, sekin oli silleen prosessi, että oppii silleen, ehkä kirjoittaa silleen vähän vapaammin, tai et ei tarvi ajatella silleen, mitä niin, ehkä riimejä niin paljon, vaan ehkä enemmän silleen, enemmän sitä sisältöä, kuin sitä, että rimmaaksi joka tavu. Niin. Sekin oli silleen, että se, koska se mua esim. Häiritsee ihan sikään, jos silleen vokaalit on eri. Silleen konsonanteillahan ei ole silleen riimissä kauheasti mun päässä ainakaan silleen, se ei särise korvaa. Mut sitten jos vokaalit on eri, silleen, että jos on vaikka vastaa ja ostaa, niin sit se on a-a, ja sit se on o-a. Ja sit se silleen, mulla tulee joku ajan vastareaktio tommoseen. Ja sitten, mutta sitten ehkä tossa ei tarvitse ajatella niin paljon sitä, että joka ikinen tavu niin kuin rimmaa. Mulla on yksi kaveri, joka on elänyt oikeastaan koko niin kuin silleen, musiikillisen aikuisuutensa fiilistelle jotain niin kuin junnuvainioin ja noitten vanhojen suomiseppien lyriikoita ja sitä niin kuin runopoljentoa. Ja sitten mä soitan sille välillä jotain suomirap tai muita hiphop-asioita, että niin kuin että edelleen joku rimmaa tai keksii riimipareja, niin sitten se tarttuu koko ajan tuohon, että ei voi tehdä tolle, että vokaalit ei mätsää. Että se niin kuin, sille just se, että, niin kuin, että asioiden pitää rimmata se niin kuin, koko kokonaisuuden, jos yritetään tehdä rimmaavaa musiikkia. Mutta toi on, mä tosiaan kerkesin kuunnella tuon sun levy vasta kertaalleen tässä aamulla läpi, mutta et se, että siinä on semmoinen niin kuin, ehkä se on just se niin kuin vapautuminen siitä, että kun asioiden ei tarvitse rimmata ja asioiden ei tarvitse mennä rytmisesti sillä tavalla niin kuin hip-hopissa on opittu, vaan se pääsee johonkin semmoiseen niin kuin laulelmien ja tietyllä tavalla semmoisten niin kuin äänivallien. Ja onhan siinä kaiken maailman niin kuin shoegaze, tuollaista niin kuin hengailu niin kuin tietyllä tavalla tilaa ihan eri tavalla. Ja siinä on ehkä just se, että ei tarvitse luottaa niinkään just siihen grideihin ja silleen, että se, tai silleen mä halusin ehkä enemmän vaan tehdä sellaisia fiiliksiä. Silleen niinku ihan siitä niinku sävellyksestä tai silleen. Ja niinku siitä sound designista silleen, että se tuntuu silleen, että sä meet johonkin sisään. Jos glitteri olisi ollut, niinku sanotaan vaikka keskustelukaverin kanssa tai terapiaistunto tai jotain, niin mistä glitter puhuu?
tai mistä paikasta se tuli? Mm, ehkä se oli semmoista, kuulostaa tyhmältä, mutta semmoista, ehkä vähän semmoista menestyskipuilua. Mm. Tai silleen, vaikka en mikään chico ollut. Mutta mut onhan se silti huomioa. Niin. Että vaikka se, niin kuin, että kyllähän niin kuin menestyksen tai huomion tai suosion tietyllä tavalla niin kuin efektit on olemassa, vaikka niin kuin löytyisi isompiakin. Se, niin se ehkä sitten kumpusi ehkä enemmän semmoisesta. Ja sitten se oli silleen, koska mä tiesin, että mä haluan tehdä silleen glitterin jälkeen jotain silleen niin kuin vähän poikkeavaa siitä, niin sitten se glitter oli ehkä semmoinen, mä halusin tehdä sellaisen, mä haluaisin tehdä niinku trap-levy, mikä kuulostaa siltä, miltä mä kuvittelen, että trap-musiikki kuulostaa. Hmm. Että siinä oli silleen snare-rollei ja silleen niin. tikittäviä haitsuja ja sitten sellaisia isoja syniä. Silleen, se on kyllä kiva projekti, mä pidän siitä. Tuntuuko susta, että sen tekeminen, onko susta jälkeenpäin tuntunut, että se vähän niin kuin rauhoitti sitä tunnetta tai selkeytti sitä ajatusta liittyen siihen suosioon tai menestykseen tai huomioon tai johonkin muuhun? Helpottiko se sun omaa oloa suhteessa siihen? Joo, tosi paljon. Ja sitten siinä ehkä tuli semmoinen, mä tiedän, onko oikein semmoinen snadi ego-kuolema tai sellainen. Ei mua ole silleen ihan hirveästi silleen kiinnostanut ehkä silleen ne asiat, mitä kiinnosti silloin niin kuin sen jälkeen. Niin kuin, niin. Niin ehkä se on, että toikin voi olla vähän semmoinen ilmiö, että kun sitä pysähtyy katsomaan ja tarkkailemaan, niin sitten se vähän niin kuin menettää sitä taikaansa tai hohtoaan tai outouttaan siitä, että se niin kuin, kun kohtaa ja käsittelee sen, niin yhtäkkiä se, koska sitten esimerkiksi mun mielestä tämä levy kuulostaa lainausmerkeissä pienemmän artistin musiikilla. Niin kuin, että tämä levy ei ole niin paljon tekemisissä sen jonkun suosion tai huomion kanssa ja sitä ei myöskään ehkä kiinnosta samalla tavalla, että se tulee vähän niin kuin silleen tietyllä lailla uuden alku. Joo, mä allekirjoitan. Onks tolle emotionaalisesti tai niin kuin jotenkin kehyksellisesti, onks tolle jotain teemaa tai paikkaa tai tunteita tai ajatuksia, mistä toi on syntynyt? Joo. Tai silleen, se on ehkä vaan sellaista, niin kuin, tai se käsittelee aika paljon semmoisia perusihmistunteita ja tarpeita ja sellaista ehkä semmoisen, tai silleen se on vaan mun pää. Ja silleen, sit sai sanottua ehkä semmoisia juttuja, mitä on ollut vaikea sanoa ehkä sillä aikaisemmassa musassa. Niin kuin jotain ihastumista ja sillä pyytää anteeksi ja tämmöisiä asioita. Onko anteeksi pyytäminen joku niin kuin itse suhteessa maailmaan vai ihan konkreettisille ihmisille? Ja se on ehkä ihan konkreettisille ihmisille ja sillä se, niin kuin ihmiselle, kenelle koen, että on vaikka sen velkaa. Koska en mä koe, että mä oon kauheasti kellekään mitään velkaa. Mutta joillekin on. Oliko se asia, joka tuli ulos, vai oliko se esimerkiksi asia, jolle sä tietyllä tavalla tietoisesti etsit kanavaa purkaa sitä? Kaikki sanotukset, mitä tuossa levyllä on tullut silleen tosi luonnostaan. Että en mä ajatellut esimerkiksi, että siinä levyllä olisi mikään teema tai silleen, mä en ole miettinyt niitä biisejä silleen ihan hirveästi. Että silleen ne on aika sellaisia, ne tekstit silleen, että ne on tullut silleen yhdeltä istumalta. Vaan kun mä silleen, että koska välillä vaan tulee silleen, että sä saat jonkun idea. Tai sä haluat sanoa jotain, niin sä alat kirjoittaa siitä. Ja sit se vaan valuu siihen. Ei ehkä paperilla, vaan ehkä sinne iPhonein niin. Notepadiin. Mutta ehkä noin on just niitä hetkiä, että se biisi on tietyllä tavalla ollut jo niin kuin jossain tuolla, tai se story. Ja sitten kun sille antaa sen purkautumismahdollisuuden. Oliko tää helpoin levy?
oli sit kun hiffas. Hmm. Sit kun hiffas, että mitä tekee, niin sit oli jo. Mut sitten ehkä vaikein levy päästä siihen pisteeseen, niin, että oli itse niinku tyytyväinen siihen, että mikä se niinku maailma on sille niinku soundillisesti. Tai et niinku mulla oli vähän semmonen, silloin joku sanakin silleen, että mä koin ehkä silleen tosi pitkään, että mä en ole ehkä tarpeeksi pätevä tekemään tuota. Inkompetenssi. Joo. Että mä en ole tarpeeksi pätevä ehkä viemään tällaista loppuun. Että sä koit, että se sun fiilis tai kela tai näkemys siitä levystä oli jotenkin niin kuin tietyllä tavalla teknisesti vaativampi tai parempi tai korkealaatuisempi kuin mihin sä kelasit, että sä itse pystyisit niin kuin tekemään. Joo. Ja sitten kun silleen, mä oon silleen säveltänyt ja sanottanut silleen ja silleen sovittanut silleen ihan kaiken. Ja soittanut kaiken. Mä oon soittanut kitaroita ja bassoi tuohon. Ja sitten Purolan Rasmus soitti rummut. Ja tota, Halttusen Johannes ja Ahopellon Matti soitti bassoja. Ja mä soitin itse bassoja ja sitten mä soitin skebat. Ja sitten Valtteri Rannisto soitti pari skeba-juttua kanssa. Hmm. Mitä sulla oli olemassa siinä vaiheessa, kun sä menit pyytämään noilta muilta muusikolta nauhoja? Tai soittamisia? Mulla oli kaikki. Sulla oli niin kuin valmiit biisit, mutta mitä sä olit soittanut siinä vaiheessa? Olit sä sit soittanut ne bassoit ja kitarat? Oliko sulla esimerkiksi rumpuja olemassa ennen kuin joku ulkopuolinen soitti? Oli. Mä tein niin kuin kaikki rummut koneella. Niin, ja ne rummut on sillä, ne on samat, mitä mä oon tehnyt koneella. Mutta että joku on vaan soittanut. Mutta ne on soittanut. Vaan soitettu. Niin, just aivan. Ja sitten sit mä oon tehnyt kaikki basso ja kitaralinni, että Ahopellon Matti teki pari bassolinjaa. Joo. Joo. Näin. Ja millainen sun prosessi oli silloin, kun sä teit tätä vielä yksin? Prosessi oli, että mä soitin kitaraa himassa tai studiolla tai missä ikinä olikaan kitara, ja sitten sitten tuli vaikka joku sointukierto tai riffi-idea ja sitten ehkä siihen jopa joku voksumelsu, ja sitten sit mä vaan menin äänittää se idea ja sitten mä aloin silleen kasaamaan semmoista palapeliä ja sitten tein rummut, bassolinit, voksut, silleen tein vaan demoi. Tosi paljon demoja. Ja sitten mä päätin vaan silleen, että mitkä niistä demoista on silleen mun mielestä sellaiset, mitkä on ne, mistä, mihin mä oon ite niin kuin mieltynyt tai kiintynyt eniten. Mm. Se oli aika lailla se prosessi. Ja sit sulla oli demo-aiheita, joihin ei välttämättä ollut lyrikoita vielä. Joo. Et sitten siitä alkoi muodostua jonkunlainen niin kuin semmoinen soundillinen värimaailma tai joku, joo, että tämä levy alkaa kuulostaa tältä ja sitten sä aloit tekemään niihin niin kuin biisejä sit päälle. Ja sillä aika paljon semmoista niin kuin ihan vaan sound designia sillä, että sai, tai sillä mä en pidä niin paljon siitä, että kitara kuulostaa täysin kitaralta tai sillä, että sit vaan efektien kanssa häröily ja sillä. Se on aika sama homma siinä loppupeleissä, mitä mä oon tehnyt silleen, niin kuin voksujen kanssa tosi pitkään. Ja mä en tykkää, mä en ehkä pidä mun omasta äänestä niin paljon. Autotune on jonkun verran. Joo. Ja sitten jotain muita, joo, niin kuin tollasia vähän. Mä oon autotunessa yhtä hyvä kuin kitarasoitossa. Tai silleen, mun mielestä se on silleen instrumentti. Onks missään raakavoksut? Tai silleen lähes raakavoksut? On. Siinä on kolmas biisissä. Joo. Siinä kansiossa ei muuten ollut. Mikä se levyn nimi on? Helena. Joo. Joo. Onko se siihen joku story? On, mutta silleen, mun mielestä silleen, se story voi jäädä. Niin tai silleen, että mun se parempi kellu vaan. Helena voi olla silleen, mitä kukin haluaa, että se on. Hmm. Hellu. Ja koska levy tulee? 17. Mä
Tälleen me tehdään keskusteluohjelmassa näitä hommia. Se tulee... Jos mitään ikävää ei käy, niin se tulee 17. päivä ensi kuuta. Eli... Tuleeko sinkkuja vielä ennen sitä? Ei. Ei, tulee vaan levy sitten suoraan. Joo. Niin tosta ei soitettu mitään ulos? Ja mun mielestä se pilaisi ehkä vähän se. Niin. Sillä yksi biisi ei ehkä sillä... Antaisi oikeutta. Niin. Se ei jotenkin... Yksi biisi... antaisi väärän kuva mun mielestä. Ja se on kuitenkin, mä oon tehnyt sen silleen levynä. Niin mä koen, että se on paras laittaa vaan kerralla. Onko tossa jotain sellaisia asioita, mitä sä sait kirjoitettua tai sanottua tai jolle syntyi niin kuin sulle lainausmerkeissä omaan tarpeeseen, joku melodia tai maailma tai sellainen, niin kuin, että jonkun biisin jälkeen susta olisi tuntunut, että sä sait jotain pois niin kuin mielen päältä tai silleen tietyllä tavalla purettua kropasta, että tää on ollut täällä, mutta nyt tää niin kuin, tietyllä tavalla on saatu puhuttua tai laitettua johonkin muotoon. Joo. Tai silleen tosi moni biisi siitä. Varmaan melkein jokainen niistä biiseistä. Millaisia asioita, jos ajattelet niitä, että minkälaisten asioiden käsittelyyn tai irtipäästämiseen se on auttanut sun sisällä? Ehkä semmosia asioita, mitä mä oon kokenut, että on vaikea ja nolo sanoa sille ääneen sille niin kuin puhekielessä tai sille keskustellessa. Että ne on jotenkin paljon helpompi pistää sillä lauluihin. Ja sitten se mut siis kyllä mä sillä vaikka mä oon äänittänyt, vaikka Nuutti on äänittänyt noin kaikki vokaalit, niin mä oon äänittänyt Nuutinkaan nyt yli 5 vuotta. Sillä varmaan vähintään kerran viikossa, sillä 5 vuotta. Sillä Nuutti se tietää sillä tosi paljon asioita, mutta sillä välillä mua silti sillä hävetti vähän ehkä sanoa jotain. Tai sillä en mä tiedä. Joo. Oliko jotain sellaisia, että sä yllätyit niin kuin tietyllä tavalla itse, että tämän sanominen jonkun mun kuullessa olikin vaikeampaa kuin mä olin kelannut? Ei, koska mä tiesin koko ajan silleen. Tiesit, kuinka vaikea se on. Niin, että tuossa on vielä se taso, että tietyllä tavalla sä kirjoitat itselle jotain, tai siis että sä et kirjoita näin, vaan sä kirjoitat sinne notesiin jotain, ja sitten se tuntuu joltain, mutta sitten on se seuraava taso, on se, että sä nauhoittaessa joku kuulee sen, ja sitten kun se biisi alkaa tuntua valmiilta, niin sitten siihen tulee myös se ajatus, että niin, joku muu, jota mä en tiedä, tulee kuulemaan tän. No sitten vaikka, että Mauri, ketä äänitti tuon, se kuulee ne. Niin. Sitten se oli semmoinen... Siis sillä joka kerta, kun joku on kuullut noin silleen, eikä kerran mä oon ollut vaan silleen, tai silleen, en mä pystynyt kattoa vaikka niitä ihmisiä. Niin, aivan. Tuleeko se siellä nauhoitustilanteessa vai tuleeko se niin kuin kuumotus jo siinä vaiheessa, kun sen kirjoittaa? Ei se tule siinä, kun kirjoittaa. Siinä sä ehkä ajattelet vain sitä tekstiä. Että se on niin kuin suojattu tila. Seuraamuksia. Niin. Tai silleen, vaikka ei siinä ole mitään semmoista, mistä tulisi mitään seuraamuksia. Tai mä en usko, että ketä on silleen, että vitun noloa. Sillä... Niin noihän on niitä, mitä me itse kirjoitetaan asioille. Niin. Että me kelataan, että tietyllä tavalla jos me puhutaan tai paljastetaan jotain, niin sitten se muiden reaktio on sitä, että onpas noloa, että sulla on tunteita. Niin. Niin sitten sillä se on hassu, että sillä jännittää sanoa jotain tommosia asioita. Niin. Mut niin. Sitten loppupeleissä on kuitenkin kiva sillä nähdä, vaikka kun sä soitat. Tai joku kuulee jonkun biisi ja on silleen, että tämä on aika hyvä. Ja sitten se on semmoinen laukaisee ehkä sen jännityksen siitä, että onko tehnyt jotain hölmöä. Vaikka siis ne ei todellakaan ole hölmöjä asioita tai noloja asioita. Se on ihan perusasioita. Mutta sitten niin, se on kiva, kun näkee, että joku ottaa sen omakseen. Sehän on monesti myös niin kuin se efekti, kun saa sanottua jotain ääneen, niin sitten tajuaa jälkeenpäin, että kaikki ne tietyllä tavalla seuraamukset tai reaktiot on ollut itse pääteltyjä tai itse keksittyjä. Mm.
että se niinku rakentaa maailma niinku mielessään sen, että miten maailma suhtautuu johonkin asiaan, ja sitten kun sen on tehnyt, niin sitten se tajuaa, että se ei ollutkaan lainkaan sitä, mitä oli kelannut. Mm. Se, mikä liittyy ehkä, no me puhuttiin just niinku skeittauksesta ennen kuin me aloitettiin, mutta se, mikä on tietyllä tavalla ollut rapissa ja hiphopissa, on ollut se, että ehkä verrattuna moneen muuhun musiikkilajiin, niin se on niinku ollut kuitenkin semmoinen niinku kulttuuri tai skene. Vähän samalla lailla just kuin joku niinku skeittaus verrattuna muihin action-urheilulajeihin, että siellä on ollut semmoinen oma maailma, niin sitten niin kuin rapin kautta on tietyllä tavalla, että jos sä teet räppiä, niin sitten sä asemoit itsesi jonnekin kulttuuriselle kentälle, ja sitten sieltä tulee niin kuin mahdollisuus saavuttaa suoraan vähän niin kuin silleen kuulijoita ja faneja ja keikkayleisöä, että siellä on se. Niin kuinka paljon susta tuntuu, koska varsinkin Suomen mittakaavassa mä ehkä koen, että sun tekemisessä on ollut jotain semmoista niin kuin tietyllä tavalla rapin ravistelua jo aikaisemmin, mutta että tässä se tapahtuu niin selkeälinjaisesti, että toi ei juurikaan kuulosta hiphopilta missään kohtaa. Niin kuinka paljon se tuntuu susta siltä, että sä niin kuin astut pois jostain sellaisesta valmiista kohderyhmästä tai valmiista yleisöstä tai valmiista skenestä? Kyllä omasta funtsinut. Mä kyllä uskon silleen, että se kuulostaa niin paljon silleen multa, että silleen mä uskon kyllä, että ne, ketkä silleen on kuunnellut mun musaa silleen tietäen, niin kuin mitä se on, eikä ehkä silleen, että se on jossain, ollut jossain listalla ja silleen kuuluu ohi menne. Ja mä uskon, että ne ihmiset kyllä ehkä tykkää tosta, että se olisi ainakin kiva. Mä uskon, että toi löytää kans silleen paljon uutta yleisöä, mutta totta kai myös menettää paljon vanhaa yleisöä, ja silleen, se on silleen sinänsä kuumottava ajatus, vaikka silleen, että mitä jos silleen kaikki onkin silleen, että on ihan skeida-levy, ja silleen, että on ihan skeida-jätkä, ja silleen, että sit niin kuin mun ura ehkä ammattimuusikana vaan loppuisi tohon, mikä olisi silleen aika absurdi ajatus, mutta siis Kyllä se on silleen vähän kuumottava ajatus, mutta silleen mä oon kyllä päässyt sen yli jo silleen pitkä aika sit, kun mä silleen niinku otin ehkä semmoisen askeleen, että mä päätin, että mä teen nyt vaan ihan tasan tarkkaan niinku ite mieli tekee. Mä oon kyllä hyväksynyt sen, että ja joo, kyllä se ehkä tuntuu siltä, että astuu silleen pois ehkä semmoisesta vähän katetusta pöydästä. Se olisi aika helppoa tehdä vaan joku Active EP2. Niin, että se on just ehkä se katettu pöytä, ja sitten se on tietyllä tavalla jossain määrin ehkä semmoiset niinku helpot vastaukset, mitä se skene tai niinku semmoinen kulttuurin sisällä toimiminen tarjoaa. Ja ehkä varmaan just toi, että kyllä sulla varmaan on niinku tietty määrä faneja, joiden lempibiisit on ne sun tietyllä tavalla räpeimmät tai hiphopeimmat biisit. Ja sitten se kaikki muu on vähän semmoista, niin sitten niille, jotka on just löytänyt just jostain, mikä se on Suomi Räpin järkeleet listalta, niin niille. Mutta et sitten ne, jotka on ollut silleen melofaneja tai digannut melomusiikista, niin sitten se siirtyminen on varmasti helpompi. Niin mäkin uskon. Ja mulla on sellainen tosi, mä tykkään mun niinku fanbasesta. Mä tykkään. Se on sellainen, näen paljon itseäni siinä. Mä uskon, että sellainen tosi samanhenkisiä tyyppejä. Eli onko se niin, että sä onnistut olemaan se jäbä, jonka sä olisit toivonut, että junnuna olisi ollut olemassa? Ehkä. Se on aika kiva. Joo. Niin, joo, se on kyllä tosi merkittävä. Tai mä ajattelen, että mulla on sukulaissuhdetta siihen tämän keskusteluohjelman kautta, että mä huomaan, että keskusteluohjelmassa puhutaan usein asioista, joita mä olisin toivonut, että mä olisin kuullut, että jotkut muut olisi puhunut. No joo. Ja sillä mä oon tehnyt myös, tai sillä mä oon tehnyt ainakin musaa aina. Tai sillä, että mä oon tehnyt musaa, mitä mä itse haluaisin kuunnella. Tai musta tuntuu, että kaikki tekee silleen. Tai ei kyllä ei, ehkä tee. Ei. Mutta kaikki, ketkä tekee musiikkia sillä musiikin tekemisen ilosta, tekee luultavasti sillä. Toivotaan. Niin, että sitten jos musiikkia tehdään sen niin kuin tietyllä tavalla menestymisen ilosta, niin sitten se muuttuu toissijaiseksi, että haluaisinko me itse kuulla tätä vajen. Sekin on ihan ok. Tämä ei ole moraalinen kannanotto.
Tämä on ehkä kannanotto enemmän niin siihen, että millaista se tuntuu, se että minkälaiselta se musiikin tekeminen tuntuu. Jep. Et mä koen, että nyt, mitä sä sanoit äsken tuossa, että jossain vaiheessa, että vähän niin kuin lakkasi kiinnostavasta tai välittämättä siitä, niin se on super jotenkin tärkeää tai hyödyllistä, että sen prosessin käy ennen kuin se levy tulee ulos. Mm. Niin kuin siinä välissä, kun se on tehty ja kun se tulee ulos, niin tekee oman rauhansa sen kanssa, että riippumatta siitä, miten tämä otetaan vastaan, niin mun suhde tähän asiaan on tämä. Joo. Niin. Ja kun sitten se ei, tai sille musiikki ei sille, se ei niinku tunnu kuitenkaan sille työltä tai ole ikinä oikein tuntunut, vaan sille ehkä tuntuu enemmän siellä, että mä oon vaan niinku joku sossupummi, ketä ei saa sossusta rahaa. Mm. Mä vaan teen musaa. Niin, että lifestyle on sama, mutta toimeentulo on eri. Niin. Miten nyt sitten noi keikkabuukkaajat, onko sulla yritetty buukata kaiken maailman hip-hop-festivaaleille ja muuta, vai miten tämän kesän keikkoja on sit myyty? Siinä on ollut vähän sellaista, tai kun silleen, kun me ollaan, niin kuin, se olisi silleen ikävää, mutta mun mielestä silleen, niin kuin, tietyllä tapaa ok, mutta silleen, tosi ikävää, että me ei olla tehty silleen, että ostakaa vaan melo tänne tonne. Ja sitten yhtäkkiä mä olin silleen, että tjadaa, vittu, meillä on bändi. Mm. Ja että me ei vedetäkään muuta tuota biisiä, minkä te halusitte. Mm. Niin sitten me ollaan oltu silleen, että nyt me tehdäänkin näin. Ja sitten silleen ehkä jotkut, tai silleen tosi moni buukka on ollut silleen tosi innoissaan. Ja silleen buukannut paljon keikkoja, mutta sitten myös jotkut on silleen, että pitää kuulla eka ja kaikkea. Tai silleen vähän niinku, musta tuntuu vähän silleen, että kaikki mitä mä oon tehnyt aikaisemmin, niin joskus ihmiset on vaan silleen ottanut se niinku kaiken pois multa, mikä on silleen mun mielestä silleen tosi hölmö ajatus. Koska silleen voisinhan mä tulla vaikka jollain transelevyllä myös ja silleen räppää siihen päälle. Niin sit onko se räppiä tai silleen. Niin, tai sitä kyseenalaistettais vähemmän. Niin, mut se, niin, sit silleen, en mä tiedä, mun mielestä se on vaan hölmöä ja outoa ja ne buukkaat, ketkä tekee tolleen, niin tehkää vaan. Pääset sä tekemään yhtään keikkaa ennen kuin levy tulee ulos? En mä en halua. Niin just, mut se olisi hauskaa myös, että pääsis yllättämään joillekin. Niin. Mulla on provinssi eka. Joka on heinäkuun loppupuolella? Se on itse asiassa, olisiko se heinäkuun eka päivä. Tai silleen, että se on tota... Eikö niin heinä... Niin se on niinku 2 viikkoa sen levyn jälkeen. Joo. Ja se on varmaan aika sitten kiva. Ja koet sä, että se tulee... Mikä sun fiilis on liveistä? Tuleeko siitä olemaan, niin kuin, tuleeko se olemaan vielä enemmän punkkia tai silleen niin kuin semmoista rock-aggressiota livenä kuin mitä toi levy on? Vai tuleeko se olemaan aika samanlaista? Se on paha sanoa, mitä se käy. Niin. Me ei ole vedetty vielä yhtään keikkaa. Niin. Mut siis soitetaan niin kuin bändinä. Mä soitan skebaa ja laulaa. Ja siis soitat kaikissa biiseissä skebaa? Joo. Ja sitten valtsa soittaa skebaa. Repo soittaa rumpui. Ja johon soittaa bassua. Ja näin. Mä en oikein osaa sanoa oikeasti, mitä siellä tapahtuu. Se olisi mahtavaa myös, että se yllättyisi, niin kuin bändikin yllättyisi siitä, mihin se energia rupesi menemään niiden livejen kanssa. Niin. Mä uskon, että siitä tulee kyllä sillä tosi hauskaa. Tai sillä kaikki tykkää sillä skulaa. Hmm. Ja sillä mä oon myös sillä tuntenut kaikki, ketä tossa bändissä on sillä tosi kauan. Ja sillä mä tiedän, millaisia tyyppejä ne on. Ja sillä miten ehkä ne käyttäytyy sitten tommosessa tilanteessa. Tai uskon tietäväni. Ja siksi se on myös silleen hauska, kun siinä on niinku semmosia tyyppejä, ketkä ei ole niinku ikin vetänyt mitään sille isoja keikkoja. Hmm. Niin sitten voi olla kyllä silleen, että vähän polvettutissa ja siinä. Niin, että eka keikka on niin. Melojen miellyttäjät. Joo. Melojen the pleasures. Onko se bassarumpu kalvo tehty jo? Ei ole vielä. Pitää laittaa tilaukseen. Onko tämä sulle henkilökohtaisesti vähän niin kuin silleen unelmien täyttymys, tai onko rock-keikkojen soittaminen ollut jotain, mitä sä oot ajatellut, että vitsi, se olisi siistiä? Joo. Ja silleen,
muutenkin ehkä se, että siinä on niin paljon sillä pelivaraa sillä vähän joka suuntaan, ehkä enemmän kuin siinä, että sulla tulee sillä tasan 3.20 kestävä biisi sillä nauhalta. Ja sit sä teet vaan siihen päälle niin, se mitä sä teet. Ja sit se on aina sillä standardi. Niin sitten niin. Ja sit on ehkä enemmän myös semmoista, niin kuin, että jota voi vetää vaikka jotain kovereita sillä ei nyt helpommin, mutta sillä että saa sen saa sen oman soundin ehkä sillä integroituu helpommin siihen asiaan. Ja onko niin, että kaiken tietyllä tavalla vanhan diskografin soittaminen loppuu, vai oletteko te tehnyt jostain vanhoista biiseistä bändiversioita? Mä tiedän. Ei ole tehty, mutta varmaan ehkä voisi tehdä. Mä tiedän. Mä vähän silleen haistelen ja maistelen. Toihan on kyllä ihan uusia mahdollisuuksia, että voisi tehdä jostain vanhoista niin biiseistä on. Ihan eri. Joo, kyllä mä oon funtsinut myös sitä. Ja varmasti tehdäänkin. Ja varmaan jossain soitetaankin. Mä en tiedä, kuka tietää sen. Ja missä soitetaan. Eli kandaa tulla kaikille keikoille, baby. Et koko ajan menettää tätä. Niin mä en tiedä, kuuluuko tätä taustalla, mutta Vallilassa putsataan katuhiekkoja nyt, niin välillä jyrisää. Sä oot nyt 26? Mä täytän 26 ensi kuussa. Niin just, okei. Okay. Mutta sä olet noin neljännesvuosisadan ikäinen. Onko tällä hetkellä, antaako musiikki sulle, kysytään niin päin, onko sulla tällä hetkellä tilaa tai tarvetta muille intensiivisille kiinnostuksen kohteille kuin musa? Sillä ihmisiä lukuottamat ei oikeastaan. Tai sillä skeittauksesta on tullut taas vähän tärkeämpää mulle. Skeittauksen seuraaminen vai tekeminen myös? Molemmat. Joo. Ja se on kyllä semmoinen aika intensiivinen harrastus myös. Mutta mä en koe, että mua ei kyllä kiinnosta mitkään pienpanimon bisset tai pyöräily sillä vielä ihan hirveästi. Mm. Ehkä se tulee tossa ensi kuussa, kun täyttää 26. Ehkä tää levy on ehkä mun pienpanimobissa, mitä jos se on. Et voi mennä fiksillä niin jonnekin kalliolle juomaan pienpanimobissa ja kuunnella tätä. Jep. Kitarapedaalit on kyllä vähän semmonen, nekin liittyy musiikkiin, niin. Mun ne on aika semmoista pienpanimobissa homma. Seuraavaksi tulee se kolvaaminen, että sitten pitää alkaa tekemään itse. Joo, mä olin yksi päivä klassulla kattoo itseasiassa kolvi. Mun pitäisi vielä Veikalle kolvattavaksi kaikkea. Koet sä tekeväs uraa vai musiikkia? Musiikki. Ehkä mä koen, että mä teen musiikki on musiikki. Ja sitten ehkä uran tekeminen on ehkä enemmän sillä, että mulla on pari semmoista hyvää juttua tossa, niin kuin ehkä tossa niin kuin taustalla. Sillä, tai niin kuin vaikka SKM. Tai toi keikkamyyntihomma. Niin. Et siinä voisi olla sitten ehkä jotain semmoista. Niin oot säkin mukana siinä. Joo. Sinä ja Ibe ja... Mä oon prokuristi, Niko Katavainen. Se on ihan tuossa mun naapurissa. Se konttuuri. Niin kuin te olette ollut artisteja, jotka on ollut mukana teidän silloisten keikkamyyjien kanssa perustamassa uutta keikkamyyntiä, mutta te olette nyt sillä tavalla osakkaana. Tai niin kuin, että te olette kehittämässä sitä eteenpäin niin kuin myös muiden artistien ja muiden artistien etsimisen osalta. Joo. Joo. Ja sillä ehkä sellainen semmoisen niin kuin artistilähtöisyyden kautta. Hmm. Sillä, että... Niin. Että artisteilla on sellainen... mukavampi olla ja tietää ehkä paremmin, mitä se homma toimii, että siinä ei ole, tai että sillä, että se toiminta on silleen mahdollisimman läpinäkyvää sillä molemmin puoli. Et vertailukohtana, että jossain perinteisessä keikkamyynnissä, niin artisti saa lokaation ja päivämäärän. Mm. Ja sitten tossa teidän ajatus on se, että se artisti on niinku mukana alusta asti tai jotenkin niinku läpi sen prosessin lähempänä sitä. Joo. Ja kyllä varmasti muillakin keikkatoimistoilla on samanlaista ajatusmaailmaa, mutta joo, koen sen vaan ehkä itse tärkeäksi, varsinkin kun on artisti. Tai niin. Ja ehkä tämä nyt on vielä erikoistilanne tai silleen, että
kun musiikki muuttuu noin rajusti, tai ei nyt rajusti, mutta isosti kuitenkin, että tietyllä tavalla se semmoinen expectation management, että miten se selitetään, tai miten se esitetään, tai miten sen kanssa tullaan. Mm. Joo, mutta ehkä niin. Mä koen, että ehkä mun... Tai onhan tossa nyt vahingossa tommonen ura tullut. Ehkä vähän. Mut sit sillä mä en koe, että... mä en vaan koe sillä musiikki sillä kauheasti työnä. Niin mun mielestä urassa on vähän kaksi eri asiaa. Toinen on se, että minkälainen ura syntyy, kun sitä katsotaan taaksepäin. Ja sit toinen on, että kuinka paljon tai millä tavalla uraa rakentaa. Niin. Mut sit, niin. Ehkä siis kun mä haluaisin myös olla sillä... Niinku vaan silleen ehkä musiikkibisneksessä häiriä jotain, sitten, niin kuin, sitten kun ei ehkä ole enää niin paljon, tai silleen ehkä sitten kun pitää tehdä jotain niin kuin oikeaa työtä, tai silleen, niin sitten ehkä se olisi semmoinen, mikä kiinnostaa, yllätys, tai silleen, että saisi ehkä muutettua jotain semmoisia asioita, mitä haluaisit muuttua. Niin mikä sen parempaa kuin muuttaa itse. Niin, osallistua siihen suuntaan, niin. Joka voi. Siitä levyn tekemisestä vielä mun piti kysyä sitä, että oliko sulla joku hetki tai tilanne tai aika, jolloin sä joudut tai sait käsitellä sitä, että tää on nyt selkeästi askel tietyllä tavalla jostain saavutetusta tai jostain silleen solidista tai selvästä tai just se hip-hop-skene ja kulttuuri, niin oliko sulla jossain vaiheessa joku sisäinen prosessi tai keskustelu siitä, että haa, että nyt mä oon selkeästi tekemässä musiikkia, joka on menossa poispäin tänne, että joo, että mä oon valmis tekemään tai mä haluan tehdä sen askeleen pois siitä niin tavalla valmiista tai olemassaolosta. Joo, oli. Ja sekin oli ehkä enemmän siitä sen niin kuin sävellysprosessissa se, että haluanko mä, tai sille, esimerkiksi millaisia niin kuin perkussioita mä haluan käyttää. Se oli ehkä silleen niin kuin isoin juttu siinä, silleen, että haluatko käyttää jotain 808? Vai haluatko käyttää kikkiä ja bassoa? Oliko se niinku pään sisäinen, voinko mä tehdä näin keskustelu? Oli, joo. Ja siinä meni myös sille ehkä aika kauan. Sille, että sitten se sille solidifioitu päähän. Että okei, nyt tehdään näin. Tai siinä ehkä sä sille, tiedätkö, kun sä kävelet järveen, niin se oli ehkä se kohta, kun kikkeli kastuu. Niin, ettei no turning back. Jep. Joo. Kuulat karkaa, vatsaonteloa. Milloin tää on ollut? Varmaan niinku viime syksynä. Joo. Mulla on tosi paljon silleen demoja ja biisejä, missä on niinku silleen, että niissä on niinku skebat. Ja silleen semmonen tosi hazy meno. Mut sit niissä on niinku silleen trap-rummut, niin, tai niinku semmoset modernimmat rummut. Ja silleen ehkä, että ne voksukin taittuu enemmän sen silleen niinku melodiseen rappiin, kun silleen... Mä en myöskään ehkä koe, että levy on silleen niinku rock-musiikki, vaan se on ehkä, tai silleen, mun mielestä se on ehkä enemmän jopa, tai silleen poppi, tai silleen semmoset säröpoppi. Niin, se on jotain post, no, ehkä jotain, myös. Niin. Jotain semmoista. Mut niin, semmoinen prosessi oli siinä jossain kohtaa. Niin se olisi myös kiinnostavaa, miltä toi levy kuulostaisi tai miten sitä hahmottaisi, jos sä et olisi tehnyt niin kuin mitään musiikkia aikaisemmin, että toi olisi sun eka levy. Niin sit sitä ehkä katsoisi just enemmän jonkun sellaisen suomi-pop-rock-kaanonin, niin kuin joku fucking neljä ruusu. Niin kuin siis, että miten Suomessa on tehty silleen popista ja rockista kumpuavaa musiikkia, niin toi saattaisi näyttäytyä eriltä, ja nyt kun toi on tullut ton kautta, niin sit sinne tulee jotain emo, bla bla bla, niin kuin kaupunkimusiikkiulottuvuuksia, niin kuin vaikka ne ei olisi kuultavissa siellä, mutta et sen polun takia sen laittaa sinne. Jep. Se olisi kyllä kiva, kun voisi aina tehdä debyyttilevy. Niin. Mutta ehkä toi on myös hyvä esimerkki siitä, että melkein voi. Tai siis sillä tavalla, että tossa on tosi paljon sitä, että siinä on tosi paljon niin kuin ensilevyn vaikutelmaa riippumatta siitä, että on tehty ennen musiikkia.
Avasko toi sulle uusia suuntia musiikin tekemiseen tai muusikkona olemiseen, joita sä et ollut kelannut aikaisemman tekemisen kanssa, niin kuin, että syntyikö sulle, että haa, tästä voi puhua, tätä voi tehdä, jotain muuta, että niin kuin laajensiko se tietyllä tavalla työkalupakkiin? Joo, ihan sikan. Ja siis sillä antoi sillä paljon uskoa ehkä sillä omiin taitoihin siinä mielessä, että pystyi tekemään sillä alusta loppuun tuo niin kuin itse. Niin. Itse. Ja sen mä oon tehnyt niin kuin sillä niin kuin AD:n kiitä tai sillä niin kuin tai niinku sille kuva taiteellisen suuntauksen. Niin. Ja sitten mä vaan haluan tehdä sille itse niin paljon kuin vaan pystyy. Koska sitten sille mä ärsyttää aina, kun jättää jotain asioita muille. Jättää jotain asioita muille ja sitten sit ei tuu sellaista kuin sä haluisit. Ja sitten on vaikka niin kiire, että se pitää laittaa ulos sellaisen silleen, että joku asia on silleen, miten sä et ole sitä ajatellut. Ja sit se on silleen niin kuin ärsyttävä juttu ikin, kun on ulkona tai silleen, että on julkaistu jotain, mikä ei ole sellaista täysin vastaa sitä, mitä haluaa, että itse tehdä. Niin sit mä olin silleen, että mä haluan tehdä kaiken. Tai silleen niin paljon kuin vaan mus riittää silleen sipuliin, niin silleen itse. Niin sitten se on kyllä, että on saanut silleen tehtyä, niin sit se on silleen avannut paljon ehkä semmosia lukkoja päässä, että pystyy tekemään asioita. Oot sä about ainoa niin kuin kirjoittajakrediitti? Joo. Suurimmaksi osaksi varmaan joo. No toi on kiinnostanut mua aina tosi paljon musiikissa ja yleensäkin luovassa tekemisessä on se, että jos me nyt uskotaan siihen hypoteesiin, ja mä en näe mitään syytä olla uskomatta, mutta että jos uskotaan siihen hypoteesiin, että tietyllä tavalla yksilön kokemus maailmasta on aina ainutlaatuinen, että kellään mulla ei ole samaa polkua ja kukaan muu ei ole ottanut turpaan samassa kohtaa ja niin kuin tietyllä tavalla hiffannut asioita samassa järjestyksessä ja niin edelleen, niin sitten, että mitä enemmän sillä ihmisen jollain sisäisellä äänellä on esteetön tai vapaa kulku ulos, niin sitä suurempi todennäköisyys on, että se on niin kuin ainutlaatuista. Tai tietyllä tavalla se on jotain, mitä ei ole, mitä kukaan muu ei olisi pystynyt tekemään. Mm. Ja sitten tietyllä tavalla semmoinen joku turvallisuuden tarve tai joku varmistelu tai joku, joka saattaa tulla levyyhtiöiltä tai saattaa tulla ihmisen omista epävarmuuksista tai jostain muusta, niin sitten se alkaa helposti, siihen aletaan kerää ulkopuolelta semmoista validaatiota, että näin on tehty aikaisemminkin, niin tällä saadaan varmistettua, että tulee. Niin sitten jos saat suojattua sen tekoprosessin tolleen, niin kuin sulla on nyt käynyt, että sä saat tehdä mahdollisimman pitkään vaan silleen jostain omasta häröilystä, niin sitten musta tuntuu, että se synnyttää asioita, jotka ei voi syntyä millään muulla tavalla tai mitään muuta kautta. Joo, mä oon kyllä samaa mieltä. Ja no, mulla oli joku kela. Niin, se sitten on myös se, että sit jos käy niin, että tulee jotain, mikä ei ole silleen, kun olisi sitä ajatellut, niin sitten voisi syyttää kuin itseänsä. Niin. Ja sitten siinäkin jollakin tavalla kuuluu kuitenkin oma ääni enemmän kuin siinä, että joku muu tekee väärin. Niin. Ja joo. Ja on ollut silleen ihan silleen, tai silleen se myös silleen ehkä se onnistumisen ilo on ollut silleen isompi kuin ikinä. Mm. Tai silleen se on ehkä se niin kuin juttu, miksi mä edes teen musa, on silleen, että kun sä saat jonkun idean silleen konkretisoitu, niin se on silleen paras fiilis, mitä on. Mä tapasin viikonloppuna yhden mun friendin pojan. Se on se junnu, joka on mukana siinä Hyvät poitsut, Good Boys. Semmoista niin kuin aika hauskaa sellaista niin kuin junnujuttua, niin sitten se vaan sanoi, että nyt kun ne on saanut levytyssopimuksen ja niillä on alkanut lähteä niin kuin silleen enemmän muusikkoimpaan suuntaan, ja sitten niitä on ollut aika iso crew, että se on ollut niin kuin silleen enemmän ja vähemmän niin kuin aktiivisia jäseniä, niin sitten se vaan sanoi, että se on niin kuin sille on tullut vähän semmoinen niin kuin säikähdys tai etäännys siitä toiminnasta, että se edelleen osallistuu, mutta että se aktiivisuus ei ole enää samalla tasolla siksi, koska se sanoi, että kun me alettiin tekemään näitä SoundCloudia, niin me tehtiin frendeille. En mä ajatellut, että tästä tulisi musiikkia, jota muut kuuntelee ja arvioi. Mm. Ja sitten kun alkoi tulla niin kuin jonkinlaista suosiota, niin sitten sillä oli semmoinen, kun mä haluaisin vaan tehdä niille mun frendeille niin kuin meidän sisäisiä vitsejä. Mm. Niin
te nyt olette vähän ehkä tietyllä tavalla niin kuin samassa mielessä internetkauden lapsia, että te aloitte tekemään tosi jotenkin silleen pienestä ikkunasta, että se ei ollut niin kuin suoraan pyrkimys saada jonnekin Spotify-soittolistoille, vaan näin. Niin oot sä joutunut tämän aikana niin kuin tällä tavalla käymään, oliko sulla alusta asti selkeää nämä suunnat, mihin se on mennyt, vai oot sä joutunut käymään kyseenalaista, että tälle on tapahtumassa nyt tällaisia juttuja, haluuks mä tätä? Joo, on. Ja siis kun sillä esimerkiksi sillä siis just se, kun yhdessä vaiheessa vaan hiffassa, niin sillä, mitä sillä vakavaa sillä asiat on, kun sillä silloin 2017 vaikka ei silloin niinku trap-musiikki ollut sillä mikään juttu Suomessa. Ja sillä me tehtiin sillä just SoundCloudiin kaikkea hölmöä. Tai sillä mikä, no sellas murha, mitä me oltaisiin haluttu, että Suomessa tehdään. Ja sit sillä, jos niinku fast forwardaa tähän hetkeen, niin sillä joku voi laittaa ekan biisin tänään Spotify, ja se voi olla ensi viikolla silleen lista ykkönen, tiedätkö? Ja ei toi oli silleen, että joku töis, vaikka se, siitä tuli silleen viraalihitti, eihän se edes käynyt varmaan top 50 silloin. Niin, että niin niin koneisto ei tajunnut sitä vielä. Se skaala, missä asiat tapahtuu tällä hetkellä, on silleen paljon hullumpi. Ja sitten varmaan myös kaikki rahan määrä ja kaikki on silleen tosi paljon isompi. Niin sitten tässä kaikki on vaan silleen vakavampaa. Ja sitten silleen, se oli myös varmaan yksi sellainen juttu, missä alkoi vähän silleen vieraantua ehkä just silleen rapin kuuntelussa, koska silleen ennen mun mielestä oli tosi kiva kuunnella silleen joka perjantai silleen kaikki, mitä on tullut, koska silleen jengi vaan mun mielestä teki silleen kiva musaa. Tämä on hemo tämmönen old head talk, mutta siis ja sitten silleen aina kun jostain tulee sille tarpeeksi iso, niin sit se houkuttelee sille vääränlaisia tyyppejä siihen mukaan. Semmoisia tyyppejä, ketkä ei ehkä tee sitä sen tai niitä tarkoitusperät ei ole sille puhtaat. Sisäinen tarve versus ulkoinen validaatio. Niin. Niin sitten ehkä sille huomaa myös, että sille asiat on vesittynyt tai sille, että kaikki niin vähän vesittynyt, mutta sille edelleen on sille tulee aina tietyn väliä jo tulee sille tosi siistiä juttuja. Esimerkiksi tällä hetkellä mun mielestä on sille nyt on taas vähän sille ehkä meidän jälkeen sille uusi sukupolvi niinku sille tai sellainen. Mä vihaan sitä aalto-sanaa. Mutta käytetään. Ketä sä ajattelisit, että tää aalto on nyt? Flaco, YB. Niin just tää. Sillä toi. Ja se, sillä, Fabo. Niin, Fabe. Se on, se, Fabekin on kyllä tehnyt pitkä, niin, mutta se on myös tossa. Tai sillä, tietyllä tavalla menee vähän siihen samaan aaltoon. Kyllä. Ja sillä mun mielestä, siis mä tykkään tosi paljon. Tosi hyvää musaa. Mut sit jostain tulee aina se, jostain sieltä tulee sinne Suomen rapin järkeläisi aina se joku jäbä, ketä vaan toistaa sillä. Sillä kaikki samat kliseet ja äänenpainotukset ja rummut ja melsut, mitkä mä oon kuullut silleen joku 50 000 kertaa aikaisemmin. Ja sit mä oon vaan silleen, että mä en jaksa kuunnella tätä. Silleen, että silleen, skeida on skeidaa, vaikka sen pari siis pyörittelisi, tietsä. Joo, siis mä aina välillä törmään just siellä Suomi-rapin järkeleen listoilla sellaisiin, että se musa on sellaista, että sä kuulet siitä, että joku on päättänyt, että se on seuraava cheek. Että se on niinku tehnyt sen prosessin, että mä lähden täältä näin, että mä oon huomannut koton tai näissä niinku kavereiden kesken kotipileissä, että mä pystyn räppäämään, mutta nyt mä oon se seuraava jäbä, joka tekee sen ja sitten niinku tietyllä tavalla se make it till you fake it niinku alusta asti just ne samat äänenpainot ja kaikki sillä, että niinku, tää on se meininki. Jep. Mut toi on ehkä just kiinnostavaa siinä räpiin. Ja siitä ehkä ulkopuolelle jotenkin ravistelussa on se, että kun räppiin on liittynyt se, että jos sä osallistut siihen, niin sä suostut sen sääntöihin siitä, että mikä on coolia ja mikä on kovista ja mikä on tietyllä tavalla hyväksyttävää ja niin kuin
nythän viimeinen, ehkä me puhuttiin tästä viimeksi, mutta että vasta viimeisen sanotaan 10 vuoden, reilu 10 vuoden aikana tyyliin, kun Drake on ruvennut poppaa isommin, niin uusi niin kuin tunteiden käsittelyn skene on tullut räppiin. Kyllä tunteista on puhuttu ennen sitä, mutta kärjistettynä Drake oli about eka, jolla oli silleen ikävä sen ex-tyttöystävä, jota ei ollut rapissa ehkä harrastettu niin paljon, ja sitten se emotionaalinen juttu on laajentunut, mutta samaan aikaan ollut ne rapin säännöt siitä, että kaikki vähän niin kuin suostuu siihen, mikä on coolia. Mm. Niin sitten toi on mun mielestä yksi kiinnostavin kulma tuossa sun musiikissa, että se, mistä sä oot tullut aikaisemmin niin kuin maantieteellisesti, mistä päin Helsinkiä, kenen kanssa sä oot ollut ystävä ja tuttava, ja kenen kanssa, millä levyyhtiöllä sä oot ollut, ja kenen kanssa sä oot tehnyt fiittejä ja bla bla bla, niin se kaikki on pyörinyt jotenkin sen ympärillä, että mikään ei ole antanut osviittaa, että sä et olekaan sitä niin kuin pelkkää, sitä jotenkin suomi-rap-kuplaa tai semmoista meininkiä. Ja sitten kun tämä tulee kokonaan, tässä ei ole fiittejä ollenkaan, on hankala miettiä ensin, tai niin kuin on tietyllä tavalla vaikea löytää myös sitä yhteyttä, että ne tyypit, kenen kanssa olet aikaisemmin tehnyt fiittejä, niin kenenkaan niiden kanssa olisi onnistunut kovin kivottavasti tehdä fiittejä tälle. Tai jos kuuntelee tätä levyä, niin sitten voi ajatella, että ne fiitit olisi jotain ihan muuta kuin ne on ollut aikaisemmin. Niin. Se on tietyllä tavalla, musta tuntuu, että siinä on vähän sama prosessi. Ehkä se voi olla taiteen kautta helpompi, mutta että jos sanotaan niin kuin joku koulumaailma tai joku semmoinen, niin se, että joutuisi kertoa koulukavereille yhtäkkiä, että mä en enää niin kuin poltakaan tupakkaa, juokkaan pisseen, että mä en kuulu siihen tietyllä tavalla semmoiseen johonkin niin kuin katu niin kuin mittariin siitä, että kuinka aitoja tai kuinka viileitä tai kuinka kuulee ollaan. Ja monella tavallahan se voi varmaan ajatella, että toi on, tai siis ainakin itselle henkilökohtaisesti omasta katsantakannasta, niin toi on niinku coolimpaa tai viileämpää, uskaltaa ravistella myös sitä porukkaa, mistä se kuuleus tai viileys on saavutettu kertaalleen. Mm. Koska yleensähän se sitten skenen sisällä riittää. Jep. Eiku vaan silleen on. Se on paras juttu vaan olla. Hmm. Jos happi pihisee. Sit vaan on. Hmm. On niin kuin on. Ja sitten joku tykkää ja joku ei. Mä silleen, mä kyllä, ja silleen, niin. Mulla on kyllä silleen, kun mulla on niin paljon kavereita, ketkä on taas sitten silleen tossa skenessä. Mä koen, että mä oon edelleen sitä skeneä silleen, vaikka se musiikki ei ehkä ole, mutta mä oon ehkä myös jotain muuta skeneä. Ja skenet on tyhmiä. Kuinka paljon sä oot soittanut tuota uutta musaa räppäreille? Varmaan Ibelle soittanut. Ja varmaan kelle. Onko? En varmaan ole oikeasti soittanut tyyli Ibelle ja Gladenille. Mä olin jossain vaiheessa nähdä sellaisen YouTube-videon Flako kuulee Melon-levyn ensimmäistä kertaa. Eikö sun pitää tehdä se? Niin, joo. Mulla on ollut puhetta sen kanssa muutenkin, että se tulisi tänne, mutta ehkä me tehdään se jakso vaan niin, että kuunnellaan Melolle. Mitä P-Block on mieltä tästä? Semmoinen levyraati. Niin. No joo. Ja siis, niin. Mä oon muutenkin ehkä vieroksunut siellä omassa musassa fiittejä. Just sen takia, että tiedätkö, kun halusin ehkä pitää vähän niin kuin langat käsissä. Niin nyt ei siinä viime levykään ollut fiittejä. Niin, mä oon toissa, joo. Ja sitten fiitit on kivoja, jos on silleen, jos omaksuu ehkä enemmän semmoisen kuraattorirooli, semmoiseen puppet master homma, niin sitten niinku fiitit omassa musiikissa on silleen ehkä kivempiä. Mut sit jos sä oot silleen vähän liian tosissaan sen niin kuin taiteenkaan, niin sitten sä et ehkä halua, että kukaan muu silleen sörkkii sitä. Mm. Niin, ehkä toi just tommonen kuraattori tai näkemysmuusikko-asia, että jos katsoo vaikka, no esimerkiksi toi uusi Kendrick-levy, niin sit siellä on niinku semmosia interlude-biisejä, joissa on ainoastaan Kodak Black. Ja niinku, että se on selkeästi, että okei, että tää on sitä maailmaa, jota se Kendrick haluaa rakentaa, mutta että se voi tulla muidenkin suusta tai muilla tavoilla ne äänet, niin kuin missä se tapahtuu. Onks jotain tietyllä tavalla, ehkä ne on henkisiä tai tunneasioita, mutta onko sun mielestä, koet sä, että on,
onko vaikka Glitterin ja tämän uuden niin kuin Helenan välillä jotain semmoisia niin kuin selkeitä yhtäläisyyksiä, että vaikka se musiikki muuttuu, niin silti susta itsestä tuntuu, että sä kuljet jotain samoja reittejä. Ainakin sillä mun mielestä sillä, tai mä koen, että sillä mulla on sillä, tai mun mielestä jokaisella ihmisellä, varsinkin jokaisella, ketä tekee musiikkia, niin sitten tota, kaikilla on sillä omat mieltymykset esimerkiksi siihen, mikä sointukierto tai millaiset sointukierrot kuulostaa hyvältä ja sillä, millainen tuotanto kuulostaa hyvältä ja mitkä äänet on kivoja ja sillä, särö vai ei särö ja tälleen, niin mä koen, että silleen, varsinkin silleen, että soundillisesti niin se on silleen, kuitenkin tosi paljon samaa just siitä, että, niin kuin, että millaiset mieltymykset mulla on niin kuin musiikkiin. Ja mun mielestä se on aika silleen, luonnollinen jatkumo. Semmoseen Oskari Onninen sanoi Glitteri, että se on Cheekin My Beautiful Dark Twisted Fantasy. Mun mielestä se oli silleen, tosi hauska juttu. Ja silleen, niin mun mielestä se oli silleen, luonnollinen jatkumo sitten, että ehkä tulee semmoinen vähän maanläheisempi albumi. Ja silleen, muutenkin mä oon ollut silleen, 24, kun mä oon tehnyt sen, mä oon nyt 26, silleen, ihan hirveä ero. niin, tota, mutta silleen kyllä tuossa parissa vuodessa on ehkä hiffannut vähän juttuja taas eteenpäin. Onko tää nyt sitten niinku Cheekin Life of Pablo? Varmaan joo. Mut siis, niin, ehkä silleen vähän kypsempi levy taas. Niin, että kasvua on tapahtunut. No toivotaan. Se olisi aika ikävää, kun ei tapahtuisi. Mut kuitenkin, eikö aivot kehity niin kuin 25-vuotiaan? Joo, about. Nyt ollaan tapissa. Nyt ollaan, tämän levyn kanssa ollaan tapissa siihen, mihin mun aivot on mennyt. Eli nyt ehkä kannattaa tyyli lopettaa julkaiseminen tai sitten ihmiset saa kuunnella tätä samaa skeidaa silleen seuraavat 30 vuotta. Niin, tai sitten tietyllä tavalla se voidaan ajatella, että nyt loppuu se jakso, jolloin sun aivot jotenkin kasvaa ja sitten seuraavat, niin kuin sun loppuelämä on vaan sitä, että ne aivot jotenkin, mitä se on, refine. Surkastuu. Niin ei ne ehkä surkastu, mutta ne niin kuin jotenkin kehittyy siinä jossain saavutetussa muodossa, mutta tähän mennessä niin kuin tietyllä tavalla se aivojen, niin koko aivorakenne on muuttunut aktiivisesti. Niin. Nyt päihteiden käyttö muuttuu vähemmän potentiaalisesti haitalliseksi, kun aivojen plastisuus vähenee. Jee. Jee. Ehkä tämä, mitä sä puhuit siitä, että kun sulla on se fiilis siitä, että sä oot edelleen siinä jossain skeneessä sen takia, että sun sosiaalinen piiri on paljon siellä, niin ehkä tämä myös, no, niin kuin Suomen mittakaavassa tai muuta, niin ehkä tämä myös sitten niin kuin auttaa omalta osaltaan ravistelemaan niitä niin kuin genre-rajoitteita sillä tavalla, että mitä jos asiat olisikin enemmän kulttuurisidonnaisia kuin sen musiikin tyylisidonnaisia. Se olisi kiva. Ja kyllähän Jenkeissäkin on, just oli toi, on semmoinen, toi Noreaga tekee sellaista kuin Drink Champs YouTube-keskusteluohjelmaa, sen dokaa ja hiisaa ja keskustelee, niin A$AP Rocky oli siinä vieraana, niin sit se rupesi puhumaan punkista ja sitten kun siinä tuli jotain puhetta niistä Travis Scottin keikkakuolemista, niin sitten se oli vaan sitä, että joo, että vaikka me niin kuin tehdään tietyllä tavalla räppiä, niin kyllä meidän keikoissa on kuitenkin se, että ne on niin kuin sukua punkille, mutta on se tietyllä tavalla musta tuntuu, että viimeisen 10 vuoden aikana räppärit on flirttailu asioiden kanssa, jotka olisi ollut vaikeampia sitä ennen. Niin kuin just jonkun, niin kuin vaikka sen tiedostaminen, että punk ja rap on syntynyt samassa kaupungissa tyyliin samoina kuukausina. Niin, ja siis silleen semmoinen, musta tuntuu, että silleen nykyään ei enää ole ehkä semmosia, tai mä en ole esimerkiksi elänyt milloinkaan ysärillä. Tai olen elänyt siis, mä en ollut kauhean tiedostava olento silloin, niin tota, mutta siis mun käsityksen mukaan silloin on ollut paljon rankempaa silleen, se, että jos sä oot vaikka joku, ketä käy jossain reiveissä, niin sit sä oot vaan semmoinen jäbä, ketä käy reiveissä. Tai että jos sä kuuntelet räppiä, niin sit sä kuuntelet vaan sitä vitu räppiä ja sit sä pukeudut silleen ja sit sä niinku, että sehän olisi kenet ollut paljon sellaisia niinku tiiviimpiä ja silleen paljon militaristisempi tietyllä tapaa tai silleen, ja sitten mä en koe, että nykyään enää on sellaista, että sun pitää valita joku genre tai skene,
mihin sä kuulut silleen 100%. Mullakin on vanhoja lukiokavereita, jotka ei hyväksyisi sun meihenpaitaa siksi, että sä kuuntelet muutakin musiikkia. Et niin. Siellä oli paljon sitä, että jos sä halusit niin kuin tietyllä tavalla skenepassin hevipaitojen pitämiseen, niin sit sä vihasit kaikkea muuta musiikkia paitsi heviä. Niin. Ja siis mä koen, että tommoista ei enää ole. Ja sen takia se, niin kuin se vaikutteiden ottaminen ja flirttailu ja semmoinen niin kuin yli genren rajojen on sillä paljon sillä helpompaa. Ja siis musta tuntuu, että ei ihmiset ehkä edes ajattele sitä silleen, että jotain, että aa, mä otan tällaista. Ja sit kun aina on silleen suunnannäyttäjiä, ketkä näyttää silleen, että aa, näinkin voi tehdä. Ja sit silleen nykyään ne suunnannäyttäjätkin on silleen, ne on paljon silleen lähempänä tai silleen, ne ei ole niin eksklusiivisia, että sun pitäisi ostaa vaikka joku lehti, missä näet silleen, että aha, Playboy Carti käytti jotain pakkeliä. Vaan silleen, saa vaan tiikin ja sä näet sen silleen, oho. Tai silleen, kaikki on vaan silleen, ihmiset saa niin paljon virikkeitä nykyään silleen, joka suunnassa. Ehkä se, niin kuin mistä mä oon eniten fiiliksissä ton uuden musiikin kanssa, niin se, mitä se virittää tai inspiroi toivottavasti, on se, että junnut tai jengi laajemmin ymmärtää sen, että vaikka olisi niin kuin tietyllä tavalla syntynyt nimi tai mielikuva tai artisti, brändi tai jotain, niin kuin, että se tietyllä tavalla voi olla paljon laajempi käsite kuin mitä meillä on annettu ymmärtää. Me käytiin joskus sun kanssa aikaisemmin siellä IBG:n jälkeen sitä keskustelua, että mietit sä missään vaiheessa artistin nimen vaihtamista, kun sä huomasit, että musiikki muuttuu. Joo. Siis kyllä, joo. Kyllä mä vähän funtsin sitä, mutta siinä mä ajattelin, että se olisi sille ihan hölmöä. Kun sillä se nyt on kuitenkin. Se kuulostaa mun mielestä melolta. Ja sillä se on melo. Melo, Mikko Katavainen. Ne on niin kuin näin. Nyt sillä se oli mun mielestä vaan ihan luonnollista, että se tulee melo nimellä. Mut sit se on ehkä myös silleen, mietittiin yksi päivä silleen, kun se kuuntelee Spotifysta levy, vaikka. Sitten minkä se laittaa sieltä silleen satunnaistoista. Niin, aivan. Joo, me just viikonloppuna lähdin jostain pihabileistä, jossa mä olin soittanut musiikkia, ja sit mä en muista, mitä mä laitoin viimeiseksi, mut sit mä vaan sanoin, että tästä taitaa käydä niin, että 20 minuuttia siitä, kun mä oon lähtenyt, niin täällä soi Haloo Helsinki. Spotify kulkee sen polun, mutta toi on kyllä joo, tosi mielenkiintoista, että ja sit niinku laajemminkin, että kun joku musiikki tulee jostain tietyllä tavalla mukaan nähtävissä olevasta skeneestä, mutta se on erilaista kuin se, niin ihmiset saattaa päätyä niinku altistua kuuntelemaan sen jälkeen jotain, mitä niiden mielestä sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Et esimerkiksi hän tuossa voi käydä niin, että kuuntelee sun levyä ja sitten sieltä tulee turistia sen jälkeen. Se algoritmi saattaa ihan hyvin laskea sen sillä tavalla. Jep. Ja sitten se kuilu on jo aika iso siinä vaiheessa. Tai sieltä tulee vaikka jotain Reginaa ja sitten joku junnu on silleen, oh, tämä onkin tosi kiva. Ehkä, joo, se olisi tosi kiva, jos sä sais toimia jollekin semmoisena portaalina johonkin niin, aivan. Toiseen maailmaan. Mutta toihan on kiinnostavaa, että sun ton uuden levyn tietyllä tavalla, en mä tiedä onko ne helpoimmat, mutta että jotkut, mistä me ollaan sun kanssa puhuttu ja joitakin myös kuultavissa olevia referenssiä, niin nehän on pääasiassa bändejä, jotka on jo lopettanut ennen kuin sä oot syntynyt. Joo. Se on aika hassua. Oliko tommonen ysäri alku tai ysäri puolivälin shoegaze ja indie rock ja kaikki tollanen, niin onko se ollut sulle tärkeä juttu jo ennen kuin sitä alkoi tulla sun soittamaan? Joo, on. Joo. Tai kun siis, no, siis kun mun musamaku perustuu sille oikeasti vaan pelkästään skeittivideoihin periaatteessa. Ja sit sille kaikki ysäri altsu sille, siinä on myös jotenkin sellaista ehkä jopa väärää nostalgiaa mulle. Tai sille kun on katsonut paljon esimerkiksi niinku leffoi sille niinku teininä, missä on sille tollaista musaa ja tommosia sointukiertoja. Ja sitten, siis se on, joo, se on vaan jotenkin se on mun käsitys silleen hyvästä musiikista. Silleen Ysäri Aaltsu ja sitten silleen Chicago Drill on varmaan silleen tärkeimmät jutut, mitä on. Ne ei ole kyllä heti ne ensimmäiset, joiden väliin vetäisi yhtäläisyyksiä. Mutta Sonic Youth, Dinosaur Junior, Pixies,
smässärit, sitten se ham, johon mä tutustuin vasta sen jälkeen, kun sä olit puhunut mulle siitä, H.U.M., sitten mitä muita bändejä me keksitään, jotka tulee sieltä maailmasta, Nirvana. Mm. Ja, niin. Ja sitten sillä shoegaze on mulle jotenkin kanssa sillä tosi tärkeä musa. Muistatko sellaista bändiä kuin Breeders? Joo. Joo. Se oli tuossa muun muassa Blindin tuossa Video Days. Joo. Oli. Ja sit nyt on tullut tosi paljon sellaisia niinku uudehkoja ja uusia niinku skede-leffoja, missä on sillä ihan sika hyvää niinku sillä just tuommoista alter vaihtoehto rockia. Ja sillä esimerkiksi semmoinen kuin EC Melody. Joo. Niin, ja sitten EC Melody on niille, jotka homies ne leffat. Ne. Joo, ja EC Melody on niille, jotka dikkaa Supremesta, mutta joille Supremesta tuli liian iso. Joo. Niin EC Melody on se, jossa vielä niin kuin sille haistatellaan vitut noille vartijoille, joilla on sille vielä vähän likaisempia, että ei ole niin kuin, että Supremen myötä noilla kaikilla ollut silleen tai shotilla ja noilla on myös niin paljon parempaa kuvausta ja editointia mun mielestä. Se EC. Niin, se on ehkä sitä, että kun Supremea tekee ihmiset, jotka on vitun hyviä duunissaan, niin. Ja sitten ne yrittää näyttää tietyllä tavalla välittömältä, niin sitten se EC-melodi on sillä tavalla, että siinä vielä ollaan, kun ei olla niin hyviä, niin siinä ollaan välittömiä. Niissä on tosi sillä hyviä soundtrackkejä. Hmm. Ja se on muutenkin ehkä ehkä viime tai sille viimeisen joku pari vuoden aikaa skeittivideoihin on löytänyt sille tiensä semmoista ehkä vähän obskuurimpaa musiikkia vielä kuin ehkä ennen. Supremen leffassa oli Jane's Addiction ja niin. Mitäs kaikkia siellä on? Niillä on ollut kyllä. No se, mun mielestä se Robe käyttää myös salemia aika paljon. Joo. Niin semmoisissa väliskiteissä ja tollasissa. Joo. Mutta skeittaus. Ja musiikki. Mut noita, Arppa on skeittarimuusikko. Joo. Ketäs muita olisi silleen niinku, että niitä ei oo, jotenkin musta tuntuu, että tällä hetkellä Suomessa ei oo ihan hirveästi. Mikko Leppilampi. Silloin skeittää. Ari Koivunen. Ari Koivunen. Ari Koivusta ei oo kyllä näkynyt hetkeä. Mä en varmaan unohda jonkun. Niin mä, joo. Sitten Jyväskylän räppärit on aina flirttailu skeittauksen kanssa, koska ne on hengannut siellä Sepällä ja niin kuin sieltä tulee se koko ajan. Nytten Rekamin videolla oli Onni Saltevo vaan silleen. Ehkä lyrikoissakin oli joku Onni Saltevon viittaus, mutta että siellä oli vaan niin kuin. Ja sitten tietenkin on ollut aina tämä, että skeittileffojen tekijät on ollut kaveriporukasta. Monesti se, jotka osaa käyttää kameroit, niin niistä on tullut sitten musavideoiden tekijöitä. Jep. Niin. Ja siis silleen, skeittaus ja musiikki, ne silleen korreloi hyvin toisiaan mun mielestä. Tai silleen, mun mielestä ainakin ne on aika samanlaista hommaa. Joo, ja kyllä mun ensimmäisistä niin kuin mieleen ja maailmankuvaan ja niin kuin siis silleen kaikkeen vaikuttaneista musiikkikohtaamisista, niin ensimmäistä 50 varmaan 40 on tullut skeittileffoista. Silleen, että pää on, niin kuin, että se on, en mä tiedä kuinka hyvin levyyhtiöt edes tajus sitä silloin, kuinka iso merkitys sillä oli junnuille, että se sun bändin biisi esitetään tällaisessa niin kuin sankarillisessa tai jotenkin silleen ylikuulissa ympäristössä. Mä just katoin, siinä oli kans silleen vähän, siinä oli joku semmoinen hastaro, mä katoin jonkun dokkerin, mä muistan mikä se oli, just vähän aikaa sitten katoin, tai ehkä vuosi sitten, tai jotain, muistan niin hyvin. Siinä oli niinku silleen, mä en muista tästä nyt silleen kauheasti, mutta siis se, niin kuin Bad Religion, niin oli se niin kuin, joku labeli, missä oli vaan silleen niin kuin kaikki noi pop-punk tai skeittipunk tai tommonen niin kuin alkuaikojen pop-punk hommat. En mitään ihan decency, mutta silleen, joo just. Joo. Ja sit tota, ne oli silleen, että niin kuin tyyli, olisiko ollut jotain, mä en muista. Joku silleen, olisiko ollut just joku 411 VM tai joku silleen oli ollut silleen, että joo, että saisiko näitä biisejä käyttää. Siinä antoi niinku, ilmaiseksi käyttää koko katalogi silleen. Ja sit niitä biisejä käytettiin silleen ihan sikäli skeittivideossa. Ja sit yhtäkkiä silleen, se olikin silleen skeittipunkki.
Niin. Tai sellainen. Niin. Skeittaus melkein niin kuin teki se. Sitten nyttemmin, tai tällä hetkellä jo vankilassa istuvalla Young Dogilla on ihan superhieno. Mä en tiedä, tekikö se RB Umali, on se semmoinen legendaarinen New York niin kuin skenekuvaaja, niin ne teki sellaisen videon, jonka ne kuvasi samalla kameralla ja leikkasi niin kuin ysäri Lower East Side ja Brooklyn Bank skeittimatskuja siihen, että Dagger räppää Brooklyn Bankseilla. Ja silleen, että ne niin kuin leikkasi sen kaiken yhteen. Se oli niin kuin ne Supremen avajaisvuodet. Ja sitten, että se Dagger oli vähän niin kuin naamioitu sitten ympäristöön. Ja sitten siinä näkyy tosi hyvin se, että kuinka paljon skeittaus sitten loppujen lopuksi vaikutti niin moneen esteettiseen ja kulttuuriseen ilmiöön, joissa ei enää niin kuin nähdä enää edes sitä yhteyttä. Niin. Ja siis sillä, sekin on hullu juttu, sillä, että kun Lil Wayne alkoi skeittaa, ja sehän skeittasi sillä ihan niin kuin tosissaan, ja siitä tuli sillä, suhteellisen hyvä sillä, ihmiseksi, ketä on jolla turruttanut itsensä ensinnäkin sillä, niin kuin kodeinilla sillä, vuosikymmeniä, ja on sillä, ikäkin oli varmaan jo joku yli 30. Se taitaa olla pari vuotta vanhempi. Niin. Niin, että se on jo yli 40, joo. Niin, ja sitten, että alkoi skeittää noin myöhäisessä sijassa ja tuommoisella kropalla ja sillä, että on varmaan muutakin. Ja sillä, niin sitten siitä tuli sille oikeasti aika hyvä. Ja sitten mun mielestä se perusti niin kuin silloin sen Truckfitin. Se oli semmoinen firma. Ja sitten se Truckfit oli sillä, siitä tuli sillä räpis myös sillä juttu. Sillä, että sulla oli sillä, silloin yhdessä vaiheessa kaikilla oli sillä joku Supra, ne Skytopit. Jaa, joo, joo, kun Lil Wayne käytti niitä. Ja sitten oli Truckfiti, joku T-paita. Ja sillä, myös josta, niin kuin sillä, että joku Chief Keef ja noin käytti niitä Truckfit-vaatteita. Ja sillä, joskus junnu. Niin sitten sillä, molemmin puoli. Bieberi on aina flirttailu skeittauksen kanssa. Mutta et se, että se on nyt välillä huomaa, että ai niin, että skeittauksen rooli tämän päivän populaarikulttuurissa ja esimerkiksi katumuodissa on, tai siitä on tullut niin itsestäänselvä osa, että sen jo unohtaa. Mm. Tai että se pitää niin kuin itselle vetää piuhat, että ai niin, tämäkin on alun perin skeittausjuttu ja niin edelleen. Ja sitten, että skeittarit jotenkin niin monessa kohtaa niin kuin on vaikuttanut just johonkin niin kuin musiikkimakuihin ja Tony Hawk Pro Skater, kuinka moni niin kuin räppäri viime vuosina, kun on katsonut jotain haastatteluita, niin kuinka moni räppäri on sanonut, että niiden tärkein musiikillinen inspiraatio on ollut Tony Hawkin niin kuin soundtrack. Mm. Joo, kyllä Pro Skater 4 ja Underground, ne soundtrackit oli myös, ne oli. Mutta se oli, siis Pro Skater 4 oli myös eka kosketus mun niin kuin skeittaukseen. Haa. Tai niin kuin se oli syy, miksi mä aloin skeittaa. Ja joo, se on hyvä peli. Tosi hyvä. Siinä on se, kun sä avaat sen, sitten siinä on se hemo miniramppi. Aa, joo, joo. Hemo mini. Mutta siis skeittaus ja musiikki, ne on jotenkin mulle sillä tosi samanlaisia juttuja, kun sillä mä en ole ikin, tää ei ole mikään dissi, mutta siis mä en ole ikin hiffannut esimerkiksi salilla käymistä, koska sillä sä et mene, tai sillä skeittauksessa ja musiikissa voit tehdä sillä. Sä voit tehdä just tasan tarkkaan niin kuin sä haluat ja sit sä voit silleen, kaikilla on silleen oma tyyli tehdä asioita ja silleen, sä voit tehdä silleen periaatteessa, sulla on niin kuin loputtomat mahdollisuudet periaatteessa, tehdä ihan mitä vaan. Sitten jos joku salilkäynti tai frisbee golf on silleen, että ei kukaan mene silleen salille, jos silleen huhhuh, näet sä toi kun Make veti noi hauiskäännöt toissa päivän silleen. Sairas tyyli. Tai sille, et se voi olla siellä mitä. Tai voit varmaan, mutta siis sille, ja sit se, mulla ei ole ikin niinku sille, mun aivot ei vaan jotenkin toimi tommosiin asioihin, että niinku tehdään jotain, niinku joku sanoo, että se pitää tehdä. Joo, skeittaus varmaan aloitti sen. Sitten tuli noin niinku lumilautailu ja joku tommonen freestyle suksi juttu ja jotain muita, että niinku tuli urheilulajeja, joissa tyylillä oli väliä. Mm. Ja se on varmaan se syy, minkä takia nyt mä katsoin skeittausta olympialaisissa ehkä minuutin. Ja niin kuin joku nykyaikaiset rullalautakilpailut kiinnostaa mua ihan saatanan vähän, koska niin kuin on saavutettu piste, jossa ihminen voi menestyä skeittauksen sisällä tekemällä temppuja, riippumatta siitä, että minkälainen sen tyyli on. Jep. Ja se niin kuin on se, mun mielestä sillä, jos se on taas sillä ihan täysin eri asia. Niin on.
vähän, se on vähän sama kuin semmoinen musiikki, mitä tehdään sen takia, että siis kaikki menee käsikädessä. Se on se Mökkitien Recordsin biisileiri, se. Kaikki rakkaus Mökkitien Recordsille. Ja ei, ei niinku sen Junnun nimi, mulla on tämmönen, että mä en dikkaa nuorista skeittareista, jolla on pipo kulmakarvojen yläpuolella. Tiedätkö, se skene on semmoinen niinku kisaskeittareiden skene, jossa se pipo on tälleen, just se, sen nimi ei ole Buster Keaton, kun se on joku Eaton jotain, semmoinen jenki. Jagger Eaton. Jagger Eaton. Niin se ja se nuoriso, niin kuin silleen saatanan lahjakkaita ja hyviä skeittaamaan. Nyt mä kärjestän, mutta Eminemillä on mulle vähän sama ongelma. Joo, joo, mä hiffaan täysin saman. Et jos puhutaan maailman parhaista räppäreistä, niin Eminem saattaa olla sillä listalla, mutta jos puhutaan lempiräppäreistä, niin Eminem ei ole lähelläkään. Kyllä. Ja sit Eminem on aina ollut mulle vaan jotenkin silleen... Ja se on vähän vaikea arvata. Se on saatanan taitava, mutta et se ei niinku... Se ei puhuttele mua millään tavalla. Joo. Ja siis skeittauksessa, niin kuin kisaskeittauksessa on ihan se sama. Mutta siis niin, mutta ihmisiäkin on niin monen lähtöä. Että joillekin on tärkeämpää se niin kuin tekninen suorittaminen. Ja joillekin on taas se, että miten se suoritus tehdään. Miltä se tuntuu. Niin. Se on. Kaikessa on. Kaikelle on oma kohdeyleisönsä. Mä tein junnuna paljon skeittikisojen ja lumilautakisojen juontamisia, niin sit mä muistan, että oli sellainen vedenjakaja hetki, kun jossain lumilautakisoissa yhden junnun faija tulee sinne tuomarikoppiin huutamaan, kun finaaliin pääsi, että oli ilmoitettu, että hei, finaaliin mentiin 5-40 ja mun poika pyöri 7-20, että mitä tää on? Ja sit sillä niin selkeästi Excelistä osoittaa, että hänen poikansa on pyörinyt enemmän kuin joku muu. No joo. Käy järkeä. Ehkä, niin, mä en tiedä, houkutteleekohan snoukkaus sitten ehkä enemmän vielä tollaista käytössä, kun se on kuitenkin sellainen paljon sinänsä kalliimpi laji kuin skeittaus. Ja sellainen, että sun pitää ehkä saada vanhemmilta kyyti vaikka sinne laskettelukeskukseen, niin. Kun skeittaus olisi vaan sellainen. Niin nythän sitä näkee, kun skeittaus saavutti sen tietyn ilmiön ja sitten tuli kaikki noin Isaac Houstonit ja Ryan Sheckler ja tollaset, että varsinkin Amerikassa pystyttiin osoittamaan, että skeittauskin on laji, jolla pystyy ansaitsemaan silleen kivikartanoita ja Lamborghineja, niin sitten siitä tuli niinku sama, että on tietty ryhmä vanhempia, joille se näyttäytyy samalla lailla kuin joku jääkiekko tai joku muu, että se on niinku mahdollinen menestyspolku. Ja sitten nyt esimerkiksi jostain Japanista tulee jotain. Mä näin videoklipin, kun 5-vuotias poika tekee laserflipin. Joo. Se on kyllä aika meininki. Vielä tuosta uudesta musiikista. Kelasit sä missään vaiheessa, niin kun, tai kun tämä jotenkin levykokonaisuus alkoi muodostua tai muuta, niin oliko sulla semmoisia sisäisiä keskusteluja sitten, että onko mulla hittiä tai onko mulla sinkkuu tai... Kun musta tuntuu, että tämä on vähän tämmöinen niinku uuden sukupolven juttu. On niitä aina ollut, mutta musta tuntuu, että nyt ei jotain kulttuurissa on tapahtumassa semmoista, että uskalletaan ottaa enemmän sitä, että mä teen mun kuuloista tai mulle musiikkia ja sitten jos mun tikkaa kiva. Oliko tässä sitä, mikä niinku perinteisesti ajatellaan levyyhtiön duuniksi, miettiä, mitä niinku, tietyllä tavalla markkina nyt kaipaisi? Ei. Tai sillä se oli se, sen, musko, niin. Ei en mä missään vaiheessa miettinyt, että vaikka että onko siinä niin kuin jotain hittiä tai sinkkuu. Totta kai semmoinen pieni, aina siellä takaraivossa jotain, että mitenköhän tää nyt menee. Mut kyllä se oli aika sillä alusta alkaen selvää sillä, että toi ei varmaan tuu ole ehkä mikään kaupallisin tai sillä menestys. Ja samaan aikaanhan se yllättävällä tavalla saattaa olla sitä. Niin, siis jos hyvin tai sillä, jos käy kivasti. Niin, sekin on vähän semmoinen kirous. Mutta niin, ei kyllä ollut missään vaiheessa mitään niin kuin pahempaa stressiä siitä. Mä veikkaan, että enemmän ollut jollain Herkuleksellä stressi siitä. Miten Skorpioni Money Team, onko ne antanut sulle täyden vapauden tehdä ihan mitä sä haluat? Joo. Mä oon jo kyllä kertaakaan niin kuin rajoitettu missään. Mun mielestä mun soppariskin lukee tyyliin, että mulla ei saa kertoa.
vähän niin kuin lapsi tuodaan päiväkotiin, että meidän lapsi ei tykkää säännöistä. Joo. Sille ei saa kertoa mitään, mitä se ei saa. My rules. Niin. Se black flag is. Niin. Mä näin muuten oli hieno jossain, se oli joku Making of, Ozark TV-sarja, yeah. Making of, niin siellä oli joku valojävä, jonka selässä luki Black Flags, ja sitten siinä oli niitä elokuvissa käytettäviä niitä valokuokkaajia, niitä semmosia mustia flageja. Joo. Se oli hauska. Joo, se on kyllä meemattu logo. Niin on. Se on mun mielestä silleen, mua kyllä ärsyttää aina, kun mä näen se Black Cats, ja sitten siinä on kissoja tälleen. Aa, mutta sä voisit tehdä Melo logon myös niin, että niitä olisi vaan kolme, että se tekisi se M. Aa, niin. Joo. Tuossa on idea. Eikö Heikki Kuula ole tyyli tehnyt jonkun? Eikö se ole Black Suomi? On, joo. Eikö siinä ollut joku Black Flag refe? Joo, ja taisi olla. Ja eikö se ole Black Suomi? Joo. Joo. Aika hassu. Hmm. Siellä on jo punkinkaan vähän flirttailtu Heikki niin Kuula. Seuraavaksi tietyllä tavalla maailma keksii sulle tekemiset, kun alkaa keikkailukausi ja se levy tulee ulos, sit tulee ihmiset, se on vähän niin kuin pois sun käsistä. Mm. Niin kuin tulee tietty jakso, joka on vähän pois sun käsistä. Ihmiset reagoi levyyn, miten ne haluaa, sitten tulee keikat, ne on myyty, bla bla. Pystyt sä olemaan tietyllä tavalla nyt tässä välitilassa vai mietit sä jo, mitä sä haluat tehdä? Mm-mm. Tai siis joo, mulla on tosi paljon videoita sille, mitä mä haluan tehdä niin kuin seuraavaksi. Mm. Mut sit silleen, kyllä mä myös silleen, se on vähän semmonen, aina kun niinku dedis lähestyy, tai kun sä tajuut, että sul on joku dedis, niin sit sä vasta alat silleen niinku tekee silleen tosissaan. Ja silleen kyllä aika silleen, mä olen aika kulutettu tällä hetkellä. Hmm. Tai silleen, että mä oon tehnyt niin intensiivisesti syötä nyt pari kuukautta ja sitten mulla on vielä tässä niinku ton levyn kanssa työtä niinku tota. Mutta onko se nyt enemmän niinku valvomista, osallistumista, miksaukseen levy on soitettu kokonaan? Joo. Joo. Ja sit vaan odottaa, että se tulee. Ja sitten odottaa ehkä niitä reaktioita. Ja sitten ei kuitenkaan saa sitä täyttymystä, minkä odottaa saavansa. Ja sit pitää tehdä taas uusi levy, jolla toivottavasti saa se täyttymyksen sitten ja sitten ei enää tarvitse tehdä musaa. Ja sit taas tajuu, että se ei olekaan niin siitä kiinni. Niin, että tolleen se varmaan nyt, tollaista mä odotan. Oot sä huomannut jo pään sisäisiä asioita, mitkä jäi tolla sanomatta, mutta niistä haluttais puhua? On. Mä en myöskään halunnut silleen, siis mulla oli myös biisejä, mitä mä olisin ehkä halunnut tohon vielä, mut sit ne ei ehkä sopinut siihen, että sitten sitten menee siihen seuraavalla. Hmm. Ja kun se seuraava on taas varmaan vähän erilainen kuin tuo, ellei ne aivot nyt pysähdy. Niin. Niin, tai ellei tosta tule silleen, että meillä on uusi apulanta ja sun on pakko vaan tehdä tolla, kun harttu on myyty ja satana. Hemmetti. Joo. Mutta joo, jotain tuommoista mä ajattelin, että nyt tapahtuu. Mutta kyllä mä varmasti myös teen uutta musaa nyt, koska, ja sit silleen, mä sanon muuten silleen varmaan joku, jolle oli mun mielestä viimeksi joku silleen kalenteri. Aa, siinä viime videossa. Nyt on saleen rikottu vielä. Mä voisin aina pitää puheenvuoron niille, jotka menee YouTubeen kommentoimaan haastateltavien tai mun tai kenen tahansa muun niin kuin sanojen tai silleen tai minkä tahansa sanan käyttömäärää, koska jos vituttaa, niin kokeile itse. Niin, että kuka tahansa mä haastan, että mene jonnekin keskustelemaan pariksi tunniksi nauhalle ja katso, mikä sun täyttösana on. Jep. Että se on maailman tyhmin valittamisen aihe. Mun niin. Niin nyt mulla on tai on uusi studiotila. Niin se on myös siellä jännä. Onko se enemmän bändikämppä kuin studiotila? Ei, se on ihan studio. Joo. Ja sitten ei tarvi, tai mä oon nyt 5 vuotta tossa vanhalla. Ja siellä mä koen, että nyt ehkä meidän tie terkenee hetkeksi. Hmm. Niin se on myös jännä, että syntyykö siellä uudella mitään. Koska mä yritin jossain vaiheessa tehdä niin kuin yhdellä toisella studiolla musiikkia. Ja sitten siitä ei oikein tullut mitään. Ja mun piti mennä takas Fredalle. Hmm. Että sai niin kuin asioita aikaa. Niin ja onko uusi studiotila joku sun oma vai puhutko sä nyt tuosta Skorpionin kalasatamasta? Joo, just siellä.
ja joo. Mm. Ja sitten niin ja sitten nyt varmaan ihan sikan vaan tuota pitää tai treenata tuota kesää varten. Niin. Se on varmaan sillä kesäkuun agenda aika pitkälti. Ja sitten on kiva pääsee keikoille ja on kesä. Siis sillä mitä muuta sitä ihminen voisi pyytää. Ikkunoista näkyy jo puiden lehtiä, että mä saan niin kuin joka päivä tästä nyt fiiliksiä, että tai mulla on nyt vanhentuessa käynyt niin, että joka vuosi keväällä mä suutun enemmän siitä, että miten mä oon suostunut talveen, jolloin ei ollut lehtiä. Kun lehdet lähtee pikkuhiljaa, niin ne ei lähde niin kuin yhdellä kertaa, mutta sinne tulee takas melkein yhdellä kertaa, niin sitten sitä aina silleen, että vittu, että mä oon ollut taas puoli vuotta ilman mitään lehtivihreää, miten mä suostuin tähän. Jep, kuka päätti hässi Suomessa niin joskus 1 000 000 vuotta sitten. Niin, että kuka oli silleen, että joo. Että tää on hyvä. Vai tuliko ne kesäkuussa silleen, että joo, vittu nais. Nice. Että rakennetaan tähän vitun, niin kuin, että tehdään maailman ensimmäinen kylä, jossa on betoni niin kuin sokkeli. Että tehdään niin pitävä kylä. Sitten on just saanut sen valmiiksi sitten on lokakuun ja silleen, että oh shit. Että me ei voida enää purkaa tätä. Ehkä sunkin musa on vähän sellaista, että sitä, mä en tiedä. Mutta se kuulostaa aika suomalaiselta niin kuin semmosessa jossain. Että vaikka ottaa lyriikatkin pois, niin siellä on joku semmoinen tietyllä tavalla tooni tai asia. Joo. Mä oon kyllä kuunnellut sillä tätä levy tehdessä, mä oon kuunnellut tosi paljon sillä suomalaista niinku, tai sillä iskelmää ja tollaista. Ja sillä, varsinkin siis Dave Lindholm on sillä siinä on niinku gurgoin jätkä ikinä. Siis suomalaisilla muusikollahan tulee aina jossain vaiheessa se vaihe, että sä tajuaa, että kenessäkään muussa kuin Dave Lindholmissa ei ole mitään järkeä. Jep. Mut siis musta tuntuu myös, että Dave Lindholm on silleen tosi, tosi aliarvostettu silleen kundi. Niin, se on niinku tekijöiden arvostava. Niin, mut sitten siis niin. Mut kun silleen harvoin näkee jotain kauneimmat suomalaiset lyriikat, jotain listauksia, ja sitten että siellä olisi mitään Dave-juttuja. Mä muistelisin, että Pieni ja hento-ote oli jollain. Joo. Merkittävät biisit listalla, mutta mä en muista mikä, mutta onhan siellä, ja siis ei syyttä häntä kutsuta isokynäksi. Iso kynä. Sillä kundilla on kyllä painava kynäsale. Paksu. Joo. Onks jotain, miten toi sanoo toi Nard War, why should people care about Melo? Ei niitä kuulukaan. Onko sinulla jotain, mitä sä haluat sanoa niin kuin tietyllä tavalla? Joko saatteeksi levyn kuuntelun tai sitten jotain sellaista, mitä sä koet, että levy sanoo myös, mutta onko jotain, mikä on ollut sun mielessä silleen tyyliin niin kuin maailmalle ja sen nuorille ihmisille, että mitä sä haluat sanoa niin kuin itsellesi ja sun ympäristölle? Ehkä tuohon levyyn silleen, että kuuntelee sen silleen ilman ehkä mitään ennakko-odotuksia. Silleen mun mielestä jokainen biisi on silleen kuulijan tulkittavissa silleen, mitä se meinaa. Ja niin, toivottavasti joku tykkää, toivottavasti joku vihaa silleen ihan huolella. Ja sitten, joo, life is life. Na. Nyt se pitää friisaa silleen. Niin. Tuttuudu. Tuttu. Joo. Hell yeah. Kiitos. Yes.